No niin, lapsukaiset, herrasväki ja muut videon pariin eksyneet. Mietin, että olispa mukavaa, jos olisi olemassa pitkä ja yksityiskohtainen dokumentti Suomen historiasta. No ei ollut, niin tein sellaisen itse. Video pyrkii selvittämään, miten tästä verrattain nuoresta pohjoisesta maasta tuli verisestä ja synkästä menneisyydestään huolimatta maailman onnellisin maa. Video on tehty yhteistyössä Rautaportin kanssa. Tämä on Suomen historia. Ja laitetaan tähän alkutunnus pyörimään. Eli aloitetaan ihan alusta. Meillä ei ole tietoa siitä, oliko Suomen alueella ihmisiä ennen viimeistä jääkautta. Jää kun suli menemään, niin sehän niin sanotusti hävitti kaikki mahdolliset todisteet siitä mennessään. Niin sanottua Karjoen susiluolaa on ehdotettu Neandertalin ihmisten asuinpaikaksi noin 120 000 vuotta sitten. Mutta tutkijat ei kuitenkaan ole enää sitä mieltä, että tästä olisi varsinaisesti näyttöä. Jos olisi, niin se olisi totta kai merkittävä löytö. Ensimmäiset luotettavat merkit ihmisasutuksesta alkaa noin 8800 ennen ajanlaskun alkua, siinä kun jääpeite alkoi vetäytyä. Karttahan näytti silloin hyvin erilaiselta, ja rantaviiva meni tuolla paljon sisempänä kuin mitä nykyään. Ja se rantaviiva on myös se alue, mihin ihmiset ensimmäisenä muutti tuolta riistaeläinten perässä. Ja ne metsästeli esimerkiksi hirveä, majavaa ja hyljettä, ja kotieläiminä pitivät koiria. Mutta mitään suomen kieltä tai kantasuomen muotoa ei täällä tietenkään vielä silloin puhuttu. Eli puhekupla ei ole autenttinen lainaus varhaisen kivikauden ihmisiltä. Nämä varhaiset metsästäjäkeräilijät edustivat niin sanottua Suomusjärven kulttuuria, ja näitä eri paikkojen mukaan, taikka käyttöesineiden mukaan nimettyjä kulttuureitahan oli sitten kivikauden aikana useampi, ja ne edustavat sitten esimerkiksi aina muuttoaaltojen mukana tullutta uudenlaista aineellista kulttuuria. Suomen maaperässähän on tältä ajalta säilynyt hyvin vähän, mutta yhtenä tunnettuna esimerkkinä on tämä Huittisten hirvenpää, joka on siis kiviveistos. Samasta syystä maailmankuvasta tai uskomuksistakaan ei voida varmaksi sanoa kauheasti, mutta esimerkiksi Risto Pulkkisen mukaan suomensukuisten kansojen varhaiset luomismyytit on hyvin samankaltaisia kuin mitä löydetään Pohjois-Amerikan alkuperäisasukkailta. Kivikauden hautalöydöistä ei ole löytynyt merkkejä kuolemaan jälkeiseen elämään uskomisesta. Eli Suomen myöhempien asukkaiden maailmankuvassa läsnä ollut kuolleiden valtakunta Tuonela oli ilmeisesti vasta rakenteilla, jos sitäkään. Kivikausihan oli kuitenkin verrattain pitkä aikakausi ja sitten myöhemmällä kivikaudella yleistyi esineiden laittaminen hautoihin. No sitten noin 2800 ennen ajanlaskun alkua eteenpäin Suomen eteläosiin alkoi saapua mahdollisesti väkivaltaisestikin niin sanottu vasarakirves, eli nuorakeraaminen kulttuuri. Muistaakseni professori Unto Salon mukaan heidän mukanaan olisi tullut myös itse ukko ylijumala, tai oikeastaan ukkoa edeltänyt taivaan jumala, mahdollisesti Ilmarinen. Ja nämä ukon vasaraa muistuttavaa asetta tai työkalua käyttäneet tulijat sitten pitkälti syrjäyttivät alueella aiemmin asuneen kampakeraamisen kulttuurin. No, sitten myöhemmin ukon haaliessa itselleen enemmän näitä taivaan, sään ja sadon jumaluushommia. Ilmarisesta tuli enemmän tämmönen myyttinen sankari ja seppä, niin kuin Kalevalastakin tiedetään. Ja sitten myöhemmin maanviljelyksen levitteessä ukko alkoi ottaa niitäkin hommia niin sanotusti hoitaakseen. No, 2,000–3 000 vuotta ennen ajanlaskun alkua, eli suunnilleen samaan aikaan kuin Egyptissä rakennettiin pyramideja ja Indusviron korkeakulttuuri kukoisti Kaakkois-Aasiassa, niin nykyisen Suomen alueella pistettiin pystyyn niin sanottuja jätinkirkkoja. Kirkkoja ne kuitenkaan tuskin oli, kun koko hommaa ei oltu vielä silloin keksitty.
Ja ilmeisesti ne ei ollut tämän vasarakirveskulttuurin rakentamia, eikä meillä oikein varmaa tietoa siitä, että mihin niitä on käytetty. Linnoitukset, uhripaikat tai hylkeenlihavarastoja on ehdotettu mahdollisiksi käyttökohteiksi. Mutta näiden suuaukot tai käytävät on hyvin usein taivaankappaleiden mukaan suunnattuja päivän tasaus- ja seisauspäivinä. Eli samoin kuin vaikka Stonehenge tai muut Euroopan kivikauden massiiviset kivirakennukset. Vasarakirvesjampat ja jampattaret luultavasti harjoitti jo kaskiviljelyä, eli viljelysmaan raivaamista metsää hallitusti polttamalla. Mutta näin raivattu pelto tuottaa ruokaa vain aina muutaman vuoden kerrallaan. Eli kaskiviljelevän väestön oli oltava aina tavallaan liikkeessä. Varsinkin syrjäseuduilla Suomessa kaskeaminenhan säilyi viljelysmuotona pitkälle 1800-luvulle. Vielä jonkin aikaa sitten ajateltiin, että suunnilleen näihin aikoihin olisi nykyisen suomen ja saamen kielten esiasteet haarautuneet omiksi suunnikseen, mutta tämä teoria ei taida olla enää kovin suosittu. Vaikka tietenkään kirjallisia todisteita shamanismista tältä ajalta ei ole säilynyt, niin tutkijat on aika lailla sitä mieltä, että Suomen sukuiset kansatkin on tällaista harrastanut. Shamaani taikka myöhemmin tietäjä oli tämmöinen maagisesti ja auktoriteetillisesti voimakas hahmo, joka pystyy esimerkiksi kommunikoimaan kuolleiden kanssa tai matkustamaan näiden valtakunnan, taikka tämän ja tuon puolisen välillä. Mutta suunnilleen tässä oli mun tiivistelmä kivikaudesta, jota seurasi sitten varhaismetalliaika. No se ei tietenkään aluksi pronssin myötä muuttanut ihmisten elämää kauheasti, paitsi keramiikan taso luultavasti laski, varsinkin rautakaudelle tultaessa, koska uusilla metallityökaluilla pystyi työstämään puuta paljon helpommin. No niin, ja sitten pronssiaikahan alkoi luultavasti jotenkin sillä, että kuningas Seppo Kalevan poika heilutti pronssimiekkaa ja kielsi kaikilta kivityökalujen käytön. Pronssiesineet alkoi levitä Suomeen siinä suunnilleen 1500 ennen ajanlaskun alkua. Ja vaikka puhutaankin kivi-, pronssi- ja rautakausista, niin varsinkin pronssin kanssa se ei tietenkään tarkoittanut sitä, että muunlaisia työkaluja ei oltaisi käytetty. Ja pronssi oli Suomessa muutenkin verrattain harvinaista, johtuen siitä, että sen raaka-aineita eli tinaa ja kuparia ei täältä löydy luonnosta. Eli se täytyi silloin tuoda muualta. Ja tästä syystä kiviset, luiset ynnä muut kivikauden työkalut säily käytössä pronssin rinnalla vielä hyvin pitkään. No, tää vitsi ei käänny suomeksi kauhean hyvin, mutta edellä mainitusta syystä niin Stone oli Suomen ensimmäisiä metallibändejä. Ja Stonen herrat raivasivat tietä Suomi-metallin myöhemmälle menestykselle. No, niin kuin sanoin aiemmin, niin pronssikauden alku ei sinänsä tuonut merkittäviä muutoksia ihmisten elämään. Ilmasto kuitenkin viileni ja pienensi populaatiota, tai ainakin pronssikautisia asuinpaikkoja tunnetaan vähemmän kuin kivikautisia. Ilmastonmuutoksen myötä tietysti kasvistossa ja eläimistössäkin tapahtui muutoksia. Nykyään yleiset kuusipuut sopeutui hyvin ja alkoi levitä laajemmalle. Kun taas sitten joidenkin nisäkkäiden määrä putosi, varsinkin hylkeiden, jotka oli aiemmin tosi tärkeitä riistaeläimiä. No, aivan niin kuin kivikaudellakin, niin ihmiset asui vesireittien ja hyvien pyyntimaiden läheisyydessä. Pronssia ja meripihkaa diilattiin ilmeisesti hyvinkin kaukaa asti, ja tämä pronssikautinen kauppaverkosto oli levittäytynyt tosi laajalle. Ihan Itämereltä Välimerelle asti, ja sen mukana levisi tietenkin myös kulttuurillisia vaikutteita. Kuten myöhemminkin historiassa, niin idän ja lännen pronssikaudet ilmeisesti erosi toisistaan jonkun verran. Lännessä oli tietenkin enemmän yhteyksiä Skandinaviaan ja idässä taas nykyisen Venäjän alueelle. Asutus alkoi hiljalleen vakiintua. Pääasiassa tunnetaan yksittäisiä taloja, mutta jotain talojen ryhmiä tai pieniä kyliä tiedetään myös olleen. Puolustuskäyttöön varustettuja linnavuoria tunnetaan myös jonkin verran, mikä viittaa siihen, että jonkinlaisia isompia yhteisöjä on ollut olemassa. Kaskiviljely oli edelleen muodissa.
Ohraa ja vehnää viljeltiin, ja lehmiä, lampaita, vuohia ja sikoja pidettiin kotieläimiä. Koiria pyöri kanssa nurkissa ja apuna metsällä ja vartioinnissa ja mihin niitä nyt käytettiinkään. Eläimet näytti ehkä tolta, tai sitten ei, en tiedä. No, asutus kun hiljalleen vakiintui ja maanviljely yleistyi, niin silloinhan oli kysyntää sitten uudenkaltaisille jumalille. Oletettavasti maanviljelykseen, säähän ja sätöön liittyvät jumalat on saanut tai kasvatti suosiota metsästäjäkeräilijöiden enemmän luontoon tai pyyntikulttuuriin liittyviin jumaliin verrattuna. Vaikka nekään ei tietysti kokonaan lakannut olemasta missään nimessä. Hautakumpuja tai röykkiöitä alkaa myös ilmestyä suunnilleen näillä kohdin, ja ruumiiden poltto alkoi yleistyä myöhemmin. Hiidenkiukaina tunnetut hautaröykkiöt alkaa yleistyä siinä kivi- ja pronssikauden taitteessa, ja ilmeisesti niillä oli yhteys läntisen Skandinavian pronssikauteen. Osassa näistä on esinelöytöjä ja osassa ei. En tiedä, tarkoittaako sitä, että niihin ei laitettu esineitä vai onko ne pöllitty jo vuosisatoja tai tuhansia sitten. Tietyn tyyppiset hautaröykkiöt tunnetaan usein Lapin raunioina. Lapin tarkoittaessa erämaata tai tämmöistä asumatonta aluetta. Röykkiöhautaaminen voi antaa viitteitä siitä, että sillä on pyritty estämään kuolleiden palaaminen takas eläviä kiusaamaan. Tällaisia kalmanpäin konnuuksia pidettiin kiusana ainakin myöhemmällä ajalla, mutta pronssikaudelta ei tietenkään tiedetä varmaksi. Hautoja rakennettiin välillä vaiheittain, eli ensin laitettiin yksi perheenjäsen sinne ja sitten myöhemmin dumpattiin lisää. Hiidenkiukaista kun oli puhetta, niin hiisihän tarkoitti alun perin tällaista pyhää luonnonpaikkaa. Ja myöhemmin, varsinkin kristinuskon myötä, merkitys muuttui tämmöiseksi peikkomaiseksi otukseksi. Ja mä tulkitsen niin, että se on nimenomaan tästä otuksesta, mistä hiidenkiukaan nimi tulee. No, koska pronssi oli arvokasta, kuten aiemmin sanottiin, niin sen omistaminen merkitsi, että henkilöllä oli merkittävästi varallisuutta. Ja luultavasti sen hankkimiseksi oltiin valmiita näkemään paljon vaivaa. Mutta kyllä niitä pronssiesineitä myös valmistettiin paikallisesti, eli kaikki ei ollut muualta ostettuja. Suomen pronssiaikaiset miekat ja tikarit on samanlaisia kuin muualta Euroopasta löydetyt, koska meidän metallikulttuuri alkoi kehittyä omanlaisekseen vasta myöhemmin. Arkeologi Ilari Aallon mukaan pronssi- ja rautakauden taitteessa Itämeren Suomen kieli alkoi jakautua kantasaameksi ja kantasuomeksi. Kantasaame levisi ensin suureen osaan Suomea etelässäkin, minkä takia Etelä-Suomessakin on paljon saamenkielisiä paikannimiä. Näiden tieltä väistyi sitten aiemmin puhutut muinaiskielet, joista ei kamalasti tiedetä, mutta ilmeisesti ainakin vasarakirveskulttuuri olisi ollut indoeurooppalaisten kielten puhujia. Tässä alkaisi olla mun tiivistys pronssikaudesta. Koska pronssi tosiaan oli Suomessa aika harvinaista materiaalia, niin puhutaankin usein varhaismetallikaudesta yhdessä rautakauden kanssa. Rautakaudella suomalaisten heimojen kulttuuri alkoikin kehittyä sitten enemmän oman näköisekseen. Ja siitä lisää nyt. Rautakauteenhan ajoittuu myös nykyään suosittu viikinki-aika, ja mä oon osittain käyttänyt tätä termiä rautakaudesta vähän ehkä virheellisesti. Se kumminkin houkuttelee katsojia ja olisi ihan suotavaa, että näitä välillä joku myös katselisi. Suomen rautakaudelta tunnetaan paljon miekkalöytöjä, ja miekka kun oli arvokas ase, niin tämä viittaa siihen, että täällä on ehkä asunut muutakin kuin maakuopissa asuvia köyhiä villejä. Mutta viikinkiaika on oikeastaan myöhäisrautakautta, jota edelsi tietenkin varhais- ja keskirautakaudet. Ja varhaisrautakausi alkaa noin 500-luvulta ennen ajanlaskun alkua. Raudan valmistus tai käyttö levisi Suomeen ilmeisesti idästä, ja toisin kuin pronssi, rautaesineiden ilmestymisellä oli aika iso merkitys ihmisten arkeen ja elämään. Rautaa kun saatiin järvistä ja soista, niin metallikulttuuri levisi verrattain nopeasti. Tarot, Sentenced, Stratovarius ja mitä näitä nyt oli, varhaisia metallibändejä. Euroopan kansainvaellusajan jälkeen tämä Suomen metalliskene alkoi saada omia uniikkia piirteitä. Koruja ja aseita alettiin koristella omaperäisillä tyyleillä,
ja musiikki oli raskaan melodista. No ei se pronssin käyttö siihen tietenkään loppunut, vaikka rautaa tulikin, mutta se keskittyi enemmän koruihin kuin aseisiin ja työkaluihin. Rauta pronssia kevyempänä ja vahvempana oli tietenkin aika mahtava homma maanviljelykseen ja sodankäyntiin. Viljelystä alkoikin kehittyä pääasiallinen elinkeino etelässä ja lännessä, ja erämainen metsästä- ja keräilykulttuuri säilyi pidempään idässä ja pohjoisessa. No, koska raudan yleistyminen oli niin merkittävä homma, alkoi se tietenkin näkyä myös aikakauden uskomuksissa. Rauta esiintyykin usein väkevänä muinaisissa loitsu- ja eeppisissä runoissa. Rautaesineitä ja työkaluja myös ripustettiin esimerkiksi oven suuhun, karkottamaan peikkoja ja maahisia. Ilmeisesti rautakaudella Ilmariselle alkoi riittää taivashommat, ja se laskeutui sieltä maan päälle ja muuttui Seppo Ilmariseksi. Rautakauden elämä ei loppunut kuolemaan, tai näin voidaan päätellä monista rikkaista hautolöydöistä. Kuolleet saattoi palata kummittelemaan, tai tämä voi olla yksi syy siihen, minkä takia monesti hautoihin laitettavat miekat taivutettiin käyttökelvottomiksi. Tai sitten haluttiin vain estää hautaryöstöjä. Nämä kalmistot sijaitsi yleensä kauempana asutuksesta, ja myöhemmin kirkko ei ollut näistä esikristillisistä kalmistoista kauhean innoissaan. Polttohautaamista harrastettiin ennen kristillisten hautaustapojen ja arkkujen yleistymistä. Ja kristinusko alkoikin yleistyä vähitellen Sveanmaan ja muun Skandinavian käännyttyä katolisen kirkon vallan alle. Ja ortodoksiset vaikutteet levisi tietenkin idästä. Suomalaiset heimot kuitenkin säilytti vanhat uskontonsa taikka maailmankuvansa huomattavasti pidempään, varsinkin mitä syrjemmässä asuttiin. Ensimmäinen kirjallinen kuvaus suomalaisista tulee roomalaiselta Takitukselta vuodelta 1998. Mutta oikeastihan me ei tiedetä, että käsitteleekö tämä suomalaisia vai saamelaisia vai jotain aivan muita pohjoisen kansoja. Professori Juha Pentikäinen on ehdottanut, että suomalaisten esi-isiä. Ja sitten viikinkiaikainen anglosaksinen runo mainitsee suomalaisia hallinneen kuninkaan, jonka nimi tulkitaan usein Kalevaksi. Vaikka pronssikaudella kukoistanut kauppa osittain ehtyikin, niin kaupankäynti ei missään nimessä loppunut kokonaan. Turkikset oli arvokasta kauppatavaraa ja niitäkös täällä riitti. Niin kutsuttu viikinkien idäntie meni aivan tästä Suomen rannikon poikki. Ja mitä luultavimmin siinä on pysähdytty usein kysymään reittiä taikka muissa bisnespöhinämerkeissä. No eri ryhmien kohtaamiset ei tietenkään aina ollut pelkkää mukavaa pöhinää. Esimerkiksi Ruotsin riimukivissä ja islantilaisissa saagoissa kerrotaan sotaretkistä Suomeen, jotka ei mennyt niin kuin Strömsössä. Linnavuori oli täällä melkoinen ketju ja ne oli aktiivisessa käytössä. Ilmeisesti usein varsin menestyksekkäästi. Olaf Haraldssonin saaga kertoo kutakuinkin, että he purjehtivat Suomeen ja ryöstelivät siellä ja jatkoivat pohjoiseen. Kansa pakeni metsään ja tyhjensi talot arvoesineistä. Kuningas jatkoi matkaa erämaan läpi ja tuli Herdaleriksi kutsuttuun Laaksoon. Sieltä kuitenkin tarttui vain pieni ryöstösaalis, eikä ihmisiä näkynyt. Ja päivä painui yöhön ja kuningas palasi laivoilleen. Palatessaan takaisin metsän läpi ihmiset hyökkäsivät heidän kimppuunsa voimalla. Kuningas käski miestensä nostaa kilpensä, mutta ennen kuin he ehtivät metsästä pois, moni mies kaatui, moni haavoittui, mutta viimein illalla he pääsivät laivoilleen. Suomalaiset noituivat väellään myrskyn merelle, ja kuningas käski nostaa ankkurit ja purjehtia pakoon. Kuninkaan onni kantoi paremmin kuin suomalaisten noituus, ja hänen onnistui paeta vainovalkeiden rannikolta merelle. Mutta suomalaisjoukot etenivät maalla samaa tahtia kuin kuninkaan armeija laivoillaan. Siis kertoo Norjan kuninkaan Olavi Pyhän saaga. Ja vaikka se onkin enemmän kaunokirjallisuutta kuin varsinainen historiallinen kertomus, voitaneen silti sanoa suomalaisheimojen onnistuneen karkoittaneen hyökkääjät useampaan otteeseen. Ja eivätköhän ne ryöstelleet itsekin. Mitään Suomen valtiota tai
Nykyisen kaltaista suomalaista identiteettiä hän ei tietenkään tässä vaiheessa vielä ollut, eikä tulisi olemaan vuosisatoihin. Suomen kielen varhaista muotoa kuitenkin jo puhuttiin. Linnavuorista isoimmat on hyvin voineet toimia hallinnon tai kaupankäynnin keskuksina, vaikka varmaksi sitä ei voidakaan sanoa. Ja vaikka kirjallisten todisteiden puuttuminen ei tarkoitakaan, ettei jotain olisi voinut tapahtua, ei se silti tarkoita, että kaikki villeimmät teoriat olisi missään nimessä yhtä luotettavia kuin asiaan perehtyneiden tutkijoiden. Jonkinnäköisestä järjestäytyneisyydestä tai vauraudesta kertoo kuitenkin täältä löydetty erittäin suuri viikinkiaikaisten miekkojen määrä. Myös niin sanottuja Ulfbert-miekkoja, eli aikansa huippubrändituotteita, on löydetty täältä merkittävästi. Muutenkin rautakauden löydöistä voidaan päätellä, että täällä on varmasti ollut muutakin kulttuuria kuin maakuopissa asuvia villejä. Siitä kertoo myös se, että nimi Villehän yleistyi vasta paljon myöhemmin. Kalervot, mielikit, kaukomielet ja tämmöiset oli ehkä enemmän tyypillisiä rautakautisia nimiä. Selviytyminen oli totta kai hankalampaa kuin nykypäivänä, vaikka rautakautinen ilmasto ilmeisesti olikin jonkin verran lämpimämpi. Selviämiseen ja ruoan hankintaan tarvittiinkin kaikkien panosta, ja tämä on saattanut johtaa naisten verrattain parempaan asemaan pohjoisessa verrattuna eteläisiin kulttuureihin. Miekat oli rautaa ja talot puuta, joko vaakahirsin taikka sitten pystypalkeista rakennettuja ja maa-aineksella peitettyjä. Niissä oli yleensä vain yksi huone, jossa oli tulisia keskellä ruoanlaittoa ja lämmitystä varten. Eli savupirttejä siis. Viljelyshommat, metsästys, kalastu, keräily ja käsityöt oli tavanomaista päivittäistä puurtamista. Edellä mainittujen kotieläinten lisäksi hevonen keksittiin rautakaudella. No ei keksitty, mutta tiedätte kyllä. Vaatetus ei ollut mitään viikinkisarjojen kaltaista niittinahkaa ja moottoripyörävarusteita, vaan turkiksia, villaa, hamppua, pellavaa ja nokkosta. Varakkaammilla oli värikkäämpiä kankaita ja enemmän koruja ja muita koristuksia. Mitään pikamuotiahan ei silloin tietenkään ollut olemassa, niin vaatteista tehtiin laadukkaita ja kestäviä. Ja luultavasti ihmisillä oli vaan korkeintaan muutama vaatekerta. Mutta historiallisista vaatteista puheen ollen haluaisin mainita videon yhteistyökumppanin Rautaportin. Se onkin varmasti monelle katsojalle tuttu suomalainen yritys, josta saa historiallisia vaatteita, varusteita, kirjoja, aseistusta ja haarniskaa. Mitäpä muuta sitä ihminen oikeastaan tarvitsee. Eli historiaharrastajalle ja aiheesta kiinnostuneille, kuten minulle, aika passeli kauppa. Tämä ero on nyt perus YouTube-mainoksesta, missä tyrkytetään jotain epäilyttävää mobiilipeliä tai VPN:ää siten, että mä oon ollut Rautaportin asiakas jo yli 10 vuotta ja voin oikeasti suositella firmaa. Ja tutustumistarjouksena ruudussa näkyvällä koodilla saat 10% alennusta vuoden 2025 loppuun asti. No, sitten päästään vuoteen 1066, kun viikinkin aika päättyi. Eli silloin viikingit tietenkin ripusti kilvet ja kirveet seinälle ja alkoi ottaa rennosti. Suomalaisia tämä ei kuitenkaan koskenut, vaan ryöstely ja sotiminen jatkui aktiivisena pitkälle keskiaikaan asti. Suomenlahden länsipuolella ruotsalaiset heimot oli alkanut kääntyä kristinuskoon, hyläten hiljalleen vanhoja uskomuksiaan ja maailmankäsitystä. Hitaasti, mutta varmasti sinne alkoi syntyä myös kuninkaan johtama kuningaskunta, vaikka siellä nyt ei mitään modernia keskushallintoa keskiajalla ollutkaan. Se, että käänsivät torin vasaransa ylösalasin ja lisäsivät niihin Jeesukset, ei kuitenkaan vielä lopettanut skandinaavien lempiharrastusta eli ryöstöretkiä. Niihin vaan otettiin nyt mukaan Jeesus. Vielä viikinkiajalla skandinaavisperäiset asutukset oli harvinaisia Suomessa muuta kuin ihan rannikolla, mutta 1100-luvulta eteenpäin ne alkoi yleistyä myös sisämaassa, rannikolta alkaen totta kai. Ja noin 1200-luvulta alkaen ruotsalaisten valta oli vakiintunut sen verran, että voidaan sanoa Suomen liitetyn Ruotsin valtakuntaa. Keskiaikaisissa ja myöhemmissä kirjoituksissa puhutaan usein ristiretkistä pakanallisia suomalaisia vastaan.
Nämä nyt tietenkin pitkälti heijastelee aikansa ajatuksia ja toimivat myyttisenä historiana ja oikeutuksena Ruotsin ja katolisen kirkon vallalle Suomessa. Perinteisen käsityksen mukaan ruotsalaiset teki 3 ristiretkeä Suomeen noin vuodesta 1150 vuoteen 1293. Legenda kertoo, että ensimmäistä johti kuningas Erik piispa Henrikin toimiessa siipimiehenä. Tarina on ajalleen hyvin tyypillinen eurooppalainen marttyyrilegenda. Legenda menee lyhykäisyydessään niin, että ristiretken loputtua piispa jäi Suomeen järjestämään kirkollisia oloja ja huseeraamaan katolisen kirkon bisneksiä, kunnes suomalainen pakana, talonpoika Lalli, murhasi hänet julmasti Köyliänjärven jäällä. Ja näin Henrikistä tuli Suomen kansallispyhimys. Muuta siihen ei vaadittu kuin murhatuksi tuleminen, mutta se oli riittävä saavutus ilmeisesti siihen aikaan. Vähän samoin kuin Raamatun Nooa oli klassikko kappaleen mukaan kunnon mies. Ihan siksi, että laittoi laukun naulaan, kun meni saunaan. Todisteita kummankaan hahmon, siis Lallin ja Henrikin, olemassaolosta ei kuitenkaan oikein ole. Niin kuin ei Raamatun Nooastakaan. Mutta niin vaan, heidän suosionsa jatkuu vuosisadasta toiseen. Lallin legendassa on mielenkiintoista se, miten tästä pahasta pakanasta, jonka nimi on muuten kristillistä alkuperää, tuli myöhemmin jopa nationalistinen sankari, joka vastusti vierasta valtaa ja katolisen kirkon mahtia. Eli melkoisen synninpäästön sai tämä alun perin julma barbaari. Näistä 3 legendaarisesta ristiretkestä vaan 3 voidaan sanoa tapahtuneen varmasti. Arkeologiset todisteet ja paikannimet viittaa siihen, että myös norjalaiset, tanskalaiset ja saksalaiset olisi tehneet samanlaisia ristiretkiä Suomeen. Tästä saisi muuten jonkun vitsin, että norjalaiset, tanskalaiset ja saksalaiset teki ristiretkiä. Tämä aikakausi 1000-luvulta eteenpäin voidaankin nähdä katolisen kirkon vallan laajentumisena Pohjois-Euroopassa, samalla kilpaillen tietenkin idän ortodokseja vastaan. Erityismaininta liettualaisille, jotka vastustivat tätä pisimpään virallisesti vuoteen 1387 asti. Ei voida sanoa varmaksi, että miten se kirkko ja uusi uskonto levisi tarkalleen. Edellä mainittu Ilari Aalto muistaakseni sanoo, että ei ole viitteitä siitä, että se olisi Suomessa ollut jotenkin erityisen väkivaltaista, vaikka vanhoista pyhistä luonnonpaikoista haluttiinkin eroon. Paavi Aleksanteri III kirje Uppsalan arkkipiispalle sisältää valituksia, miten pakana suomalaiset pilkkasivat kristillisiä uskomuksia ja trollasivat kirkkoa. Miekalla uhattaessa nämä lurjukset esiintyivät kunnon kristittyinä, mutta heti sotaväen kaikottua kiusasivat pappeja ja pilkkasivat uskontoa. Toisaalta Aalto taas toteaa, että kirkkoa ei välttämättä niin kauheasti kiinnostanut, mihin ihmiset uskoivat, kunhan heidät voitiin virallisesti laskea katolisiksi. Kristinuskon uskomukset ja tarinat alkoi vähitellen sekoittua suomalaisiin. Jeesus, Jehova ja kristinuskon monet jumalten kaltaiset pyhimykset alkoi kaverata ukon, tapion ja muiden kanssa hiljalleen korvaten suomalaisia jumalia. Kristittyjen Jehova-jumala alkoi sekoittua ukon kanssa. Vaikka virallisesti samaan kirkkoon kuuluivatkin, niin suomalaisen varhaisen kristityn maailmankäsitys luultavasti erosi merkittävästi vaikkapa roomalaisen vastaavasta. Kirkon messuja pidettiin ilmeisesti ihan paikallisella kielellä, eikä latinaksi niin kuin usein ajatellaan, ja papisto käytti pakanoille tuttuja sanoja selittämään uusia konsepteja. Esimerkiksi tuon puoleista kamaluutta alettiin kutsua tuonelaksi ja germaanisessa kielissä helvetiksi helin mukaan. Muutenkin vanhasta sanastosta ja Raamatun käännöksistä löytyy lukemattomia pakanallisia termejä kuvailemaan Raamatun tapahtumia. Esimerkiksi jättiläisiä kutsuttiin Kalevan pojiksi myyttisten suomalaisten alkujättiläisten tai sankarien mukaan. Ja mainitaan nyt taas, että mitään suomalaista kansallista identiteettiä ei tietenkään ollut tässäkään kohtaa.
vaan ihmiset luultavasti identifioituivat joko perheensä, heimonsa tai kylänsä jäseniksi. Ja kun puhun videolla suomalaisista, niin tarkoitan tietenkin nykyisen Suomen alueella asuneita, kuten kaikki varmasti tässä kohtaa ymmärtää. Ruotsin ote maasta vahvistui ajan kuluessa, ja ruotsinkielisille asukkaille annettiin privilegioita suomalaisten kustannuksella, ja he suurelta osin muodostivatkin hallitsevan luokan, vaikka siihen varmasti suomenkielisiäkin kuului. Eerikin kronikka, eli vanhin ruotsalainen aikakirja, kertoo ristiretkistä Hämeeseen ja Karjalaan. On ajateltu, että Hämeen linna olisi rakennettu tämän ristiretken seurauksena. Tarkoituksena näyttää kaapin paikka niin paikallisille hämäläisille kuin idän novgorodilaisillekin. Novgorodilaisissa kronikoissa niin ikään kerrotaan monista verilöylyistä ja muista kylpytapahtumista ristiretkiajalla. No, edellä mainittu Eerikin kronikka taas kertoo karjalaisten ryöstöretkestä Sigtunan kaupunkiin vuonna 1187. Ja kuulemma tekivät saman tempun myöhemmin Ruotsissa vuonna 1257. Ja vaikka nämä nyt kuulostaakin siisteiltä tapahtumilta, niin muistutetaan kuitenkin, että kummastakaan ei ole varsinaisia todisteita. Mutta näissä kirjoituksissa näitä on kuitenkin käytetty oikeutuksena ruotsalaisten kolmannelle ristiretkelle, joka suuntautui Karjalaan vuonna 1293. Siellä he ilmeisesti tuhosivat karjalaisten linnoitetun kauppapaikan ja pistivät siihen pystyyn tilalle Viipurin linnan. Tarina kertoo, että hommaa johti Torkkeli Knutin poika, Ruotsin marsalkka, joka ainakin jossain kohtaa toimi myös Ruotsin valtionhoitajana. No, tällaiset ryöstö- ja murharetket jatku vielä ainakin vuoteen 1323 asti. Silloin Ruotsi ja Novgorod totesi, että ei perkele nyt riittää. Ja solmittiin kaikille koulusta tuttu Pähkinäsaaren rauha. Eli ensimmäinen tunnettu Suomea koskenut rajasopimus. No viimeistään siihen loppukin ristiretki aika Suomessa ja päästään keskiaikaan, joka tietenkin eurooppalaisessa historian kirjoituksessa alkaa jo jostain sieltä Länsi-Rooman kosahtamisesta. Suomalaisten heimopäälliköiden valta sai hiljalleen väistyä ruotsalaisen tieltä ja kirkon, vaikka se ei välttämättä väestön arkeen vaikuttanutkaan. Eteläisestä Suomesta ja osasta Karjalaa tuli osa Ruotsin valtakuntaa, jota alkoivat myöhemmin kutsua Itämaa nimellä. Mutta se ei ymmärtääkseni ollut mikään virallinen hallinnollinen kokonaisuus. Mutta eiköhän tarkastella seuraavaksi hetki keskiajan Suomea. Tossa muuten näkyy olevan Fiore dei Liberin otukset, jos joku tunnisti. Kivilinnat on varmasti monelle ensimmäisenä keskiajasta mieleen tulevia mielikuvia. Ja näin oli homma Suomessakin. Nämä massiiviset rakennukset ei ollut pelkästään voimannäytteitä ja puolustusrakennuksia, vaan myös paikallisen linnanherrasväen asumuksia sekä hallinnon keskuksia. Ruotsi oli jaettu linnalääneihin, joista 8 oli Itämaassa. Näitä johti linnavouti, joka keräsi veroja, huolehti oikeudesta ja puolustuksesta. Ruotsi erosi siinä aika merkittävästi muusta Euroopasta, että tänne ei koskaan muodostunut feodaalijärjestelmää, vaikka ritareita toki olikin. Talonpojat ei myöskään olleet maaorjia, ja talonpoikiahan ylivoimaisesti suurin osa väestöstä olikin. Muita säätöjä oli maallinen ja hengellinen rälssi, eli aatelisto ja papisto, joiden ei paljon veroja tarvinnut maksella. Sekä kaupunkien porvaristo, kellä oli oikeus kaupankäyntiin. Tässä porvaristo on näköjään kuvitettu jonain kokoomusukkelina. Keskiajastahan on ainakin ennen usein puhuttu pimeänä keskiaikana, ja näin myös Suomen kohdalla. Mutta väittäisin, että perusmaanviljelijälle elämä keskiajalla oli parempaa kuin esimerkiksi 1600-luvulla. Suurin ja tärkein kaupunki oli Turku. Porvoo, Viipuri, Ulvila, Rauma ja Naantali oli pienempiä kaupunkeja, jotka kaikki sijaitsi vesiväylien varrella. Kaupunkien bisneksiä hallitsi porvareista koostuva raati. Vaikka kauppaa käytiin ainakin virallisesti vaan kaupungeissa, niin maaseutu oli maan leipäkori.
Itämaassa oli 1300-1400-luvulla noin 200 000 asukasta ja Turussa, isoimmassa kaupungissa, noin 1500. Eli tästä nähdään, miten suuri osa ihmisistä asui siellä maaseudulla. Toisin kuin myöhemmin historiassa, niin talonpojat yleensä omisti sen maan, mitä ne viljeli. Oikein varakkaan talonpojan oli mahdollista jopa nousta rälssiin varustamalla ratsumiehen. Maaseutu koostui pienistä kylistä. Kaskiviljelyä harrastettiin edelleen, vaikka se ei ollutkaan enää suinkaan ainoa viljelysmuoto. Kylät oli tosi omavaraisia, koska kaiken ostaminen oli tosi kallista. Ja kuten aiemmin sanoin, niin virallisesti kaupankäynti oli sallittua vain kaupungeissa. Idässä ja lännessä viljeltiin vähän erilaista viljaa erilaisen ilmaston ja kulttuurin vaikutuksesta. Perinteinen rautakausimuotinen vaatetus säilyi idässä pidempään, kun taas eurooppalainen ja varsinkin germaaninen muoti alkoi saada jalansijaa lännessä sekä kaupungeissa. Talonpojan ruokavalio oli ehkä yllättävänkin terveellinen, ainakin hyvinä satovuosina. Härkäpavuista saatiin kasviproteiinia ja leipä, puuro ja velli oli ruokavalion perusta. Metsästys ja kalastus toi lisää pötyä pöytään ja syrjäseuduilla tietenkin enemmän. Oluesta, joka oli silloin paljon miedompaa, saatiin lisäkaloreita ja ainakin kaupungeissa saattoi olla usein myös turvallisempaa juoda kuin vesi. Usein viikon samana päivänä syötiin samaa ruokaa, ja tämä tapa on säilynyt torstaisen hernekeiton muodossa tähän päivään saakka. Ruokaa säilyttiin suolaamalla, hapattamalla, savustamalla ja mitä näitä nyt oli. Kotieläiminä pidettiin esimerkiksi lampaita, kanoja ja vuohia, mutta lähinnä maidon, munien ja villan takia, koska teurastaminen lihan saamiseksi ei ollut taloudellista ja sen takia sitä harrastettiin vaan lähinnä juhlapyhinä. Lisäksi se liha totta kai pilaantui helposti. Varakkaampi aatelisto ja papisto sitten kyllä veteli lihaa ihan reippaasti, niin kuin on ollut yleistä historiassa eri puolilla maailmaa. Linnojen ylellisissä pidoissa saattoi olla jopa muualta tuotua viiniä, joka oli paljon makeampaa kuin nykyinen viini. Mitään pää- ja jälkiruuan käsitteitä ei oltu vielä keksitty, vaan syötiin sekaisin vaikkapa kalaa ja hunajakakkuja. Keskiajan Maut-nimistä kirjaa muuten suosittelen, jos aihe kiinnostaa. Painos taitaa olla loppu, mutta divareista saattaa löytyä. No, miten sitten matkustettiin? Suurin osa maastahan oli edelleen erämaata. Merenpinta oli jääkauden jäljiltä hiljalleen vetäytynyt ja joet ei ollut enää yhtä leveitä ja syviä. Eli laivat ei pystynyt enää purjehtimaan ylävirtaan samalla lailla kuin vaikka aikaisemmin rautakaudella. Teitä rakennettiin tärkeiden kaupunkien ja linnojen välille. Niin sanottu Hämeen härkätie Turusta Hämeenlinnaan, paikotellen vielä jokseenkin alkuperäisessä muodossaan. No, ne tiethän oli aika alkeellisia ja keväällä ja syksyllä huonossa kunnossa, eli pyrittiin matkustamaan talvella ja kesällä. Järvet kun jäätyi, niin niiden päältä pystyi hiihtämään tai menee reellä helposti. Muualla Euroopassa maantierosvot uhkas usein matkailijoita, mutta kuvittelisin, että täällä villipedot oli suurempi uhka. Käsitys siitä, että esimerkiksi karhun nimeä ei saanut mainita metsässä, eli vahvana, koska sehän tarkoitti karhun kutsumista paikalle. Paras matkavakuutus oli matkustaa isommissa ryhmissä ja kantaa mukana keihästä ja varsijousta. Majataloja taikka tavernoita alkoi ilmestyä teiden varsille suunnilleen 1 päivämatkan välimatkan päähän, toisistaan siis. Kaupungista löytyi myös oluttupia ja saunoja, jossa saatettiin harrastaa myös prostituutiota. Toisin kuin ennen on ainakin kuviteltu, niin keskiään ihmiset ei elänyt missään saastossa ja kylpenyt vaan kerran vuodessa, vaikka kaupungit saattoi ollakin verrattain likaisia. Saunat oli Suomessa kovin yleisiä silloinkin, ja vaikka ne olikin tehokkaita hygienian ylläpitämisessä, niin varjopuolena oli se, että siellähän myös levisi sitten kulkutaudit, joista musta surmaepidemia Euroopassa on varmasti kaikkien tuntema. Ilmeisesti Suomi kuitenkin säästyi tältä silloin 1340-luvulla. Saksalaisten kauppioiden Hansaliitto, kun hallitsi Itämeren kauppaa, kaupunkien kiltoja ja varsinkin markkinakaupunkeja, niin heillä oli bisneksiä myös Suomessa. Sitä kautta levisi tietenkin paljon saksalaisia vaikutteita,
eikä saksan kieli ollut mitenkään harvinaista kuulla kaupungeissa Suomen, Ruotsin ja Venäjän rinnalla. Näin kertoo Olaus Magnus Pohjoisten kansojen historiateoksessaan. Papiston virkakielenä taas oli latina, ja saamelaiset puhui tietenkin saamelaiskieliä. Niin kuin tuossa aiemmin sanoin, niin keskiaika oli verrattain aika jees aikaa olla elossa. Mutta nyt kyseenalaistetaan toi väittämä ja puhutaan vähän keskiajan sodista, taisteluista ja tämmöisistä Suomessa. Koska niitähän täällä riitti. No kuten aiemmin sanottiin, niin ristiretki aika oli levotonta ja ryöstelyä ja sotimista oli paljon puolin ja toisin ja kolmin ja nelinkin. Suomalaisten, ruotsalaisten, novgorodilaisten ja muiden välillä. Se sodankäyntihän oli pääasiassa semmoista, että koottiin sotajoukko, mentiin sinne johonkin vihollisten taikka naapuriheimon alueelle, ryöstettiin ja poltettiin kaikki ja otettiin arvoisineet mukaan ja ainakin viikinkiajalla vihollisia orjiksi, jos saatiin kiinni. Ruotsin valtakunta oli hiljalleen konkretisoitumassa, vaikka jotkut sanookin, että Kustaa Vaasa sellaisen vasta perusti satoja vuosia myöhemmin. Noin 1100-luvulta eteenpäin ruotsalainen asutus alkoi kuitenkin lisääntyä Suomen rannikoilla. Ja katolinen kirkkohan siinä levisi heidän mukanaan. Vanhin tunnettu keskiaikainen kirkko Suomessa on Ravattulan kirkko Kaarinassa, joka rakennettiin siinä 1100- ja 1200-luvun taitteessa. Eli pian sen jälkeen, kun paavi Aleksanteri III kirjoitti Uppsalan arkkipiispalle, miten ne saakelin suomalaispakanat vastustaa kirkkoa. Ne ryökäleet teeskenteli kunnon kristittyjä, kun miekalla uhattiin. Mutta heti sotaväen poistuttua alkoi kiusata pappeja ja pilkata tätä uskoa. No samassa hengessä suomalaiset ja karjalaiset olisi kuulemma polttanut Sigtunan kaupungin Ruotsissa. Tästä nyt ei mitään varsinaisia todisteita kyllä ole. Vuotta 1229 pidetään perinteisesti Turun perustamisvuotena, vaikka tiedetään, että kauppa- ja asuinpaikka se on ollut kyllä kauan ennenkin. Turusta käsin operoi myös ensimmäinen Suomen piispa, josta on pitäviä todisteita. Herran nimi oli Tuomas ja hän toimi piispana noin vuosina 1220–1245. Aikana, jolloin Ruotsin aateliset kamppaili valtaistuimesta. Kirjeenvaihto paavin kanssa kertoo taas, että ilmeisesti näihin aikoihin pakanoiden väkivalta olisi lisääntynyt. Ja pakanoilla tässä tarkoitetaan ilmeisesti Novgorodia, karjalaisia ja hämäläisiä. Ja tästä seurasi ilmeisesti jonkinlaista kauppasaartoa näitä vastaan. Novgorodhan ei siitä oikein perustanut, ja kertoman mukaan prinssi Jaroslav II hyökkäsi Hämeeseen ehkä vuonna 1227. Ja kerrotaan taas, että seuraavana vuonna suomalaiset olisi tehnyt vastahyökkäyksen jopa 2000 miehen voimalla. Mutta se meni päin helvettiä. No, hämäläisillä ja piispa Tuomaalla piti kiirettä. Paavi Gregorius IX kirje vuodelta 1237 kertoo Hämeen pakanoiden kapinasta Etelä-Suomessa. Se menee suunnilleen näin. Pienet lapset, joille Kristuksen valo on kasteessa valjennut, he tempaavat väkivaltaisesti irti tästä valosta ja tappavat. Täysikasvuisia, kiskottuaan heiltä ensin sisälmykset, he uhraavat pahoille hengille ja pakottavat toisia juoksemaan puiden ympäri aina hengen lähtöön asti. Mutta muutamia pappeja he sokaisevat. Paavin kirjeistä paljastuu taas käsky aseisiin Norjan naapurissa asustavia pakanoita vastaan. Ja ilmeisesti kirkon seuraava siirto ei suuntautunut hämäläisiä, vaan Novgorodia vastaan. Mongolien valloitukset oli heikentänyt valtakunnan itäistä vihollista, ja Ruotsi ajatteli käyttää tätä hyödykseen. Ainakin siis Novgorodin ensimmäisen kronikan mukaan, eli kannattaa taas suhtautua varauksella. Siinä kerrotaan legendaarisesta Nevajoen taistelusta, jossa ruotsalaisten, norjalaisten, suomalaisten ja hämäläisten suuri joukko teurastettiin. Sankari prinssi Aleksanteri II on tästä kiittäminen. No, hämäläisillä piti kuitenkin kiirettä. Birger Jarli Ruotsista käynnisti taas valloitusretken Suomeen 1200-luvun puolivälissä, jota on Eerikin kronikassa, jota on sitten noin 100 vuotta myöhemmin kirjoitetussa Eerikin kronikassa kutsuttu ristiretkeksi.
Jotain perää siinä voi ollakin, koska tiedetään, että ruotsalaisasutus Suomessa lisääntyi näihin aikoihin. Samoihin aikoihin perustettiin Suomen ensimmäinen luostari Turkuun. Pian sen jälkeen katedraalikoulu, ensimmäinen Suomessa sekin, todennäköisesti noin 1276. No, Ruotsin valtaa ei tietenkään vahvistettu vaan kirkoilla ja luostareilla, vaan myös kivilinnoilla. Turun linna ilmeisesti ensimmäisenä ja sen rakennus aloitettiin noin 1280, ehkä samoihin aikoihin Turun tuomiokirkon kanssa, josta tulikin sitten katolisen kirkon valtaistuin Suomessa. Hämeenlinna seurasi aika pian perässä. Monia rautakautisia linnavuoria käytettiin vielä aktiivisesti tähän aikaan, mutta ne alkoi menettää merkitystä, kun Ruotsin ote maasta vahvistui. Näihin aikoihin, eli noin 1280, sekä aatelisto että papisto sai verovapauden. Toistan itseäni, mutta verovapauden saattoi saavuttaa myös talonpoika varustamalla aseistetun ratsumiehen. Toistan itseäni vähän lisää, nimittäin 1293 marsalkka Torkkeli Knutinpoika johti niin sanottua kolmatta ristiretkeä Suomeen, taas Eerikin kronikan mukaan. Tämä leppoisa ja mukava retki oli suunnattu karjalaisia vastaan, joiden ryöstelyyn ja mellastukseen oltiin kyllästytty. Ristiretki oli menestys ja sitä seurasi Viipurin linnan rakentaminen, josta tulikin Ruotsin itäisin, miksikä sitä sanoisi, jalansija. No, linna kumminkin. Kuninkaalla ja Knutinpojalla kuitenkin meni sukset ristiin ja tää telotettiin Tukholmassa vuonna 1306. Papistokin alkoi päästä linnojen makuun, nimittäin Kuusiston piispanlinna oli mahtava ja näyttävä linnoitus, aivan niin kuin Jeesus Raamatussa kehotti rakentamaan. No, linnoja rakennettiin, mutta kahatot Novgorodin kanssa ne vaan jatku. Suomalaiset piispankronikat kertoo, että novgorodilaiset olisi polttanut ja ryöstänyt Turun ja sen tuomiokirkon vuonna 1318. Ja kertauksen vuoksi sanotaan vielä, että 1323han Ruotsi ja Novgorod solmi tämän Pähkinäsaaren rauhan. Ja siihen loppui sitten kaikki sodat molempien välillä. Paitsi että ei tietenkään loppunut. No, vaikka rauha olikin solmittu, niin Ruotsin ongelmat ei loppunut siihen. 1350 musta surma, eli tämä ruttoepidemia, saapui myös Ruotsiin. Siihen kuoli arvioiden mukaan 1/4 tai jopa puolet Euroopan väestöstä ja paikoitellen kokonaisia kyliä. Ilmeisesti Suomi kuitenkin välttyi tältä aallolta. No, sitten 1364 Ruotsissa kamppailtiin kruunusta, ja nämä karkelut ulottu Suomeen asti. Turku piiritettiin ja se lopulta antautui kuninkaan joukoille. Suomea hallitsi mahtimies Buu Joninpoika. Tänä aikana suomalaiset pääsi kuninkaan käräjille Ruotsin puolelle. Toisin kuin muualla Euroopassa, niin Ruotsin kuninkaat valittiin vaaleilla. No, sitten 1389 Ruotsin kuningas Albrecht Mecklenburgilainen hävisi Ranskan kuningatar Margaretalle. Ranskalaiset piiritti Tukholmaa, mutta heitäpä avustikin Vitaaliveljet, pahamaineiset Itämeren merirosvot, jotka rosvosivat Suomenkin rannikoilla. Suurin osa Ruotsista päätyi Margaretan haltuun, ja se johtikin Kalmarin union perustamiseen, johon kuului Ruotsi, Norja ja Tanska, ja joka kesti jossain määrin aina vuoteen 1523. Ja vuonna 1398 sitten Vitaaliveljen päällikkö Sven Sture antautui kuningattaren joukoille. Tai ilmeisesti ei henkilökohtaisesti, mutta Korsholman linna kuitenkin siirtyi pois heidän hallustaan. OpenAIt ja muut nykyään mellastaa vapaasti, mutta keskiajalla Hansaliitto laittoi Vitaaliveljet pois päiväjärjestyksestä, telotti niiden päälliköt ja laittoi seipäiden nokkaan näytille. Kalmarin unionia johti käytännössä tanskalaiset, eikä siis kalmarit, ja heitä kiinnosti lähinnä Tanskan asiat, eli eteläisen Itämeren bisnekset ja kilpailu Hansaliiton kanssa. Ruotsalaisethan ei tästä tietenkään tykännyt, koska heidän mielenkiinnon kohteensa oli tuolla pohjoisessa idässä ja Novgorodin rajalla.
Mutta tässä videossa koitan keskittyä enemmän suomalaisten taikka Suomen sukusten heimojen asioihin, eikä niinkään Skandinavian valtapeleihin. Eli palataanpa takaisin Suomeen. Siellä alettiin lyödä omaa rahaa, perustitteenpa sinne myös Suomen asioista vastaava tuomioistuin, joka ilmeisesti kuitenkin palo pahoin. 1434 alkanut Engelbrektin kapina Ruotsin kuningasta vastaan ulottui myös Suomeen ja sisälsi muun muassa Kastelholman linnan piirityksen Ahvenanmaalla. Piirityksestä puheen ollen niin Raaseporin linnan valtas merirosvot vuonna 1437, mutta menettivät sen pian takaisin. Seuraavaksi kapinoitiin Lounais-Suomessa ja Karjalassa. Samana vuonna avattiin birgittalaisluostari, eli ensimmäinen luostari, johon naisilla oli asiaa. 1400-luvulla olikin kaikenlaista rakennusprojektia, ehkä näkyvimpänä Olavin linna Novgorodin uhkaa vastaan. Se oli Suomen modernein keskiaikainen linna ja ensimmäinen, missä oli pyöreitä tykkien aikakaudelle sopivia torneja. Ja sekös tuli tarpeeseen. Vuonna 1478 Moskova oli nielaissut Novgorodin, eikä siellä oltu kauhean iloisia siitä, miten suomalaisasutus oli levinnyt Pähkinäsaaren rauhan rajojen yli. Vanhana vihana tunnettu sota sodittiin 1495–97. Mitään rajoja ei sen seurauksena muuttunut, mutta hävityksen kauhistusta se kyllä aiheutti. Harmi kun ei ole nyt suomenkielistä tekstiä enää tässä käsillä, mutta Robert Brandbergin kirjassa Suomi sodassa kerrotaan talonpoikien valituskirjeestä, joka menee suunnilleen näin. He polttivat, kiduttivat ja murhasivat vaimojamme, lapsiparkojamme ja miehiä, jotka pakenivat. He veivät vaimomme ja lapsemme ja veivät heidät Venäjälle. Miehet he ottavat ja ripustavat ylös alaisin jaloistaan, sytyttävät tulen heidän alleen, joka polttaa heidän hiuksensa ja partansa. Tämän jälkeen he laittavat tulisen astian heidän rinnalleen ja polttavat lihat heidän luistaan. Sitten he sitovat köydet päiden ympärille ja vääntävät sitä, kunnes silmät pullahtavat ulos. He viiltävät vatsat auki ja laittavat heidät juoksemaan puiden ympäri niin pitkään kuin heidän sisälmyksensä riittävät. Joiltakin he repivät parrat irti ja sitten teloittavat. Vaimo parkamme he ripustavat roikkumaan käsistään, hakkaavat ruoskilla, leikkaavat nännit irti, lävistävät keihäillä ja kiduttavat kuoliaiksi. Lapsiparkamme he vievät, seivästävät heidät aidan seipäisiin, samalla kun ampuvat ne täyteen nuolia. Lapset he lukitsevat taloon ja polttavat elävältä. Jos joku selviää, tökkivät he tätä keihäällä ja heittävät takaisin tuleen. Tällaisia kuvauksia venäläisten touhuista löytyy aika paljon Suomen historiassa. Ei mennä niissä enää yksityiskohtiin tässä videossa, mutta olkoon tämä nyt yhtenä esimerkkinä. No sitten vuosisadan vaihteessa Kalmarin unioni alkoi rakoilla. Ja valtakuntien jo tällaisten hajotessa niin sotiahan siitä yleensä seuraa, ja niin kävi tälläkin kertaa. Turku ja Porvoo ilmeisesti poltettiin näiden seurauksena. Eli tosiaan 1400- ja 1500-luvun taite oli aika levotonta aikaa Suomessa. Keskiaika oli loppumaisillaan ja uusi aika alkamassa. Huonosti toimiva Kalmarin unio oli kosahtamaisillaan. Tanskalaiset ryöväs ja hävitti Ruotsia aina Suomen eteläosiin asti. Itärajan vanha vika niin ikään jätti paljon tuhoa ja ruumiita jälkeensä, mutta siitä ei ollut ratkaisemaan rajakiistoja Ruotsin ja Novgorodin välillä. Puhutaan sitten taas hetki Ruotsin valtapeleistä, koska niiden vaikutukset ulottuu vahvasti Suomeenkin. Oli hyinen helmikuu 1520, kun Tanskan Kristian II marssi Tukholmaan ja kruunautti itsensä unionin kuninkaaksi. Jätkä oli kutsunut aateliston sinne paikalle ja lupas armahtaa vastustajansa. No, nämä sitten nielivät syötin ja Kristian vangitsi heidät ja erotti heidän päänsä ruumiistaan kaupungin aukiolla. Kekkereiden nimeksi tuli Tukholman verilöyly ja sen tarkoitus oli pelotella ruotsalaiset ruotuun. No, toisin kävi.
ruotsalaiset nousikin Tanskan kuningasta vastaan, ja heitä johti eräs Kustaa Vaasa, jonka isä oltiin mestattu tässä verilöylyssä. Tämä kansannousu 1500-luvun alussa sai nimen Ruotsin vapaussota. 1523 mennessä Kristian oli heivattu valtaistuimelta verisen sodan jälkeen. Kustaa Vaasa kruunattiin Ruotsin kuninkaaksi, ja Itämaa, eli siis Suomi, oli taas osa Ruotsia. Ja siihen loppukin keskiaika. Seuraavat noin 100 vuotta tunnetaan Vaasa-aikana. Se olikin semmoista uudistusten aikaa, jolloin maata modernisoitiin reippaasti. No mitä tämä tarkoitti sitten perusmaanviljelijälle? Aluksi ei varmaan ihan kauheasti. He viljeli edelleen maata ja muodosti yhteiskunnan selkärangan ja leipäkorin. Siellä hoitivat peltoja ja kotieläimiä, söivät velliä ja torstaisin hernekeittoa. Metsästelivät, kalastelivat, viettivät juhannusta ja kekriä tai joulua. Muutamaa vuotta aikaisemmin saksalainen pappi nimeltään Martin Luther oli hyppinyt paavin varpaille oikein kunnolla. Jampan tarkoituksena oli uudistaa katolista kirkkoa, jota hän piti ahneena ja korruptoituneena. Lutherin teot käynnistikin semmoisen tapahtumien sarjan, jonka jäljiltä Eurooppa oli veren ja tuhkan peitossa, vaikka se ei varmaan ollutkaan Herran tarkoitus. Ja siinä oli monella suomalaisellakin osansa. Mutta tästä lisää vähän myöhemmin. Kuten monet valtakunnan laitokset, myös kirkko koki merkittäviä uudistuksia. Ennen usein uskonpuhdistukseksi kutsuttu kirkon reformaatio tarkoitti sitä, että valta siirtyi kirkolta kruunulle, ja sekös kuninkaalle sopi oikein hyvin. Kuusiston piispanlinna pistettiin matalaksi, eli sinne meni kirkon sotilaallinen tukikohta. Mutta reformaatioon kuului myös kirkon tuominen lähemmäksi sitä tavan maajussia Lutherin periaatteiden mukaan, esimerkiksi kääntämällä Raamattu ruotsiksi ja suomeksi. Jälkimmäisen hoiti kukas muu kuin Mikael Agricola, Turun piispa ja itse Lutherin oppilas. Herraa pidetään usein suomen kirjakielen isänä, ja se on ihan totta kyllä, koska hänen ABC-kirjansa oli ensimmäinen suomeksi julkaistu kirja. On kuitenkin todennäköistä, että esimerkiksi papit ja muut luku- ja kirjoitustaitoiset suomalaiset on kirjoittanut muistiinpanoja suomeksi ennen Agricolaa, mutta näitä ei ole säilynyt. Raamatun käännöksensä esipuheessa Agricola listaa Hämeen ja Karjalan pakanoiden epäjumalia. Lista ei ole missään nimessä mikään vedenpitävä kuvaus aikansa pakanallisesta pantheonista, mutta ihan hyvä todiste siitä, että pakanalliset uskomukset eli vielä luterilaisen Suomen alkuaikoina. Paitsi pyhän kirjan, niin uudistuva valtakunta tarvi myös historian kirjat. Ja sellaisia skriivailtiin. Ruotsalaisten ja suomalaisten sanottiin polveutuvan suoraan Raamatun sankareista ja muinaisista korkeakulttuureista. Tämä oli tietenkin täyttä fiktiota, mutta sillä ei ollut niin väliä. Kirjallisuuden lisäksi niin ensimmäinen yksityiskohtainen kartta Pohjoismaista julkaistiin vuonna 1539. Sen nimi oli Carta Marina, ja sen teki ruotsalainen kartanpiirtäjä ja kirkonmies Olaus Magnus. Kartan eteläreunaan kuningas Vaasa perusti Helsingin vuonna 1550 kilpailijaksi Tallinnaa eli Rääveliä vastaan. No, kuninkaan harmiksi se rakennettiin kuitenkin ihan väärään paikkaan, petollisen saariston taakse. Kaupunkien perustaminen on tosi jees, mutta mitä tämä video olisikaan ilman sotia Venäjää vastaan? Venäjän rajalla kahakoitiin usein, ja ryöstöt puolin ja toisin oli yleisiä. Tämä eskaloitui täydeksi sodaksi vuonna 1555. Homman nimi oli Kustaa Vaasan taikka Suuri Venäjän sota, ja siinä käytettiin tiettävästi ensimmäistä kertaa suomalaisia hiihtojoukkoja ikään kuin joukko-osastona. Juho Maununpojan komentamana he tekivät selvää jälkeä vihollisista eräässä taistelussa. Ruotsi piiritti Pähkinäsaaren linnaa,
mutta ei onnistunut valtaamaan sitä ja eteneminen kohti Moskovaa tyssäsi siihen. Huhu alkoi levitä, että rajan takana Iivana julma kasaili isoa sotajoukkoa vastahyökkäykseen, ja tämän kuultuaan ruotsalais-suomalaiset joukot teki niin sanotusti U-käännöksen. Seuraavana vuonna venäläisjoukot vyöry Karjalan kannakselle ja tappoi kaiken tieltään, mutta eivät onnistuneet valtaamaan Viipuria. Aselepo solmittiin, mutta rajaan ei tullut taaskaan muutoksia. No samapa tuo, koska pari vuosikymmentä myöhemmin käytiin uusi sota nimeltään Pitkä viha. Suomen puolella se oli pitkälti nopealiikkeistä sissisotaa, johon yhdistetään usein legendaarinen sotapäällikkö Pekka Vesainen. Venäjä soti samaan aikaan myös puolalaisia, liettulaisia, tanskalaisia ja norjalaisia vastaan, ja sehän sopi Ruotsille oikein hyvin. Rauha solmittiin vuonna 1595, ja tällä kertaa seurasi myös rajamuutoksia karttaan. Ruotsi sai alueita Pohjois-Virosta ja Suomesta, kun taas Venäjä pääsi taas käsiksi Inkerin maahan. Samalla kun talonpojat kärsi sodan rasituksista, aatelisto pääsi maistamaan renessanssin humputuksia. Tämä villitys oli vihdoin levinnyt Italiasta Suomeen parisataa vuotta myöhemmin. Tärkeä renessanssihahmo oli kuningatar Katerina Jagellonika ja hänen renessanssihovensa Turun linnassa. No kuten arvata saattaa, niin kaikki tämä sotiminen kyrsi talonpoikia aika melkoisesti. Raskaiden verojen lisäksi heidän piti ylläpitää ja varustaa armeijoita myös rauhan aikana. Aatelisto taas oli hyötynyt sodista saamalla uusia läänityksiä ja ryöstösaalista. Samaan aikaan vaasasukuinen kuningas Sigismund III kränäili setänsä Kaarle-herttuan kanssa. Suomen käskynhaltija eli käytännössä johtaja Klaus Fleming tuki Sigismundia. Kaarle-herttua lupasi talonpojille poistaa heiltä linnaleirin rasituksen, jos he tukisivat tätä valtataistelussa. Fleming vastasi entistä lujemmilla otteilla ja alkoi kiusata talonpoikia oikein kunnolla. Tilanne kärjistyi entisestään ja talonpojat oli saaneet tarpeekseen. Vuoden 1595 loppuun mennessä talonpojat nousivat kapinaan varakkaan ratsutilallisen Jaakko Ilkan johtamana. Tästä innostuneena talonpoikia tarttui aseisiin ympäri maata, mutta heillä ei kuitenkaan ollut mitään jakoa Flemingin koulutettua ja hyvin aseistettua armeijaa vastaan. Tämän sisällissodan lukuisista taisteluista 2 loppui sillai, että Ruotsin armeija lupasi armahtaa kapinalliset, mutta teurastikin ne heti näiden antauduttua. Kapinan kukistamisen jälkeen Flemingin joukot kostivat ryöstelemällä maaseutua. Kaarle-herttuun onnistui kuitenkin heivata Sigismund, jota siis Fleming tuki, pois valtaistuimelta, ja sen jälkeen Kaarle vallotti Suomen ja pisti lihoiksi suuren osan Suomen aatelistoa, jotka oli Sigismundille uskollisia. Poliittisten vihollisten telottaminen alkaa kuulostaa aika yleiseltä tässä kohtaa. Kaikki tämä sotiminen heikensi suomalaisväestöä merkittävästi, ja sitä ei myöskään auttanut vuoden 1601 nälänhätä, joka kylvi tuhoa ja kuolemaa ympäri maata. Keskiajan lämpöjakso oli myöskin ohi, eikä sekään varsinaisesti auttanut. Mutta onneksi tämän jälkeen sentään suomalaiset sai elää rauhassa aikojen loppuun asti. No ei oikeasti. Lisää sotimista ja kuolemaahan sieltä oli luvassa, kun Ruotsi nousi sotilaalliseksi suurvallaksi. 1600-luvulle tultaessa Ruotsi ei ollut enää mikään pieni ja syrjäinen kuningaskunta. Tämä oli se syrjäinen, mutta ei merkityksetön. Valtaistuin pelit oli tässä kohtaa pelattu ja suomalaisten kapinat murskattu. Näitä pelejä pelattiin kuitenkin paljon vielä Itämeren ympäristössä. Venäjä, Puola, Liettua ja pyhä saksalais-roomalainen keisarikunta esimerkiksi. Ruotsi pystyikin käyttämään tätä hyödykseen ja nouseen suurvallaksi, jota kutsutaan usein ruotsalaiseksi imperiumiksi, ainakin englanniksi. Ja tätä Ruotsin suurvalta-aikaa käsitelläänkin seuraavaksi. Vanhassa historiankirjoituksessahan puhutaan usein Ruotsi-Suomesta, mikä on aika hölmöä, koska sen nimistä valtio ei todellakaan ollut olemassa. Suurvalta-ajan katsotaan alkavan vuodesta
1611, kun 16-vuotias Gustav Adolf kruunattiin Ruotsin kuninkaaksi. Hänen ja seuraajiensa jatkuvat uudistukset sekä hallintoon että armeijaan teki Ruotsista hyvin modernin valtion ja kovan kilpailijan muille Euroopan valtioille sijainnista ja vähäisestä väkimäärästä huolimatta. No, mitä tämä sitten taas tarkoitti suomalaisille? Joku voisi sanoa, että heidät pitkälti unohdettiin tänä aikana, ainakin mitä uudistuksista oli kyse. Tosin kreivi Pietari Brahen aikaa usein muistellaan lämmöllä, niin sanotusti kreivin aikana. Siitä siis tulee tämä sanonta. Toisaalta suomalaiset sai nyt olla ehkä enemmän rauhassa, koska sodat käytiin pääasiassa Suomen ulkopuolella. Ja olihan se varmasti mukavaa, kun omaa kylää ei jatkuvasti poltettu ja hävitetty. Suurin osa väestöstä oli tietenkin edelleen maanviljelijöitä, jotka yhdessä kauppaa käyvien porvareiden kanssa muodostivat yhteiskunnan alaluokan, tai siis rahvaan, taitaa olla oikea termi. Rahvaan yläpuolella oli papisto ja aivan huipulla tietysti aatelisto. Aatelisto mässäili mahtipontisella barokkityydillä, joka tietenkin levisi muualta Euroopasta, mutta ilmeisesti barokin vaikutus Suomessa oli verrattain vähäinen. Säädystä toiseen naiminen ei ollut sallittua, ja käytöksen piti muutenkin heijastella omaa säätyä. Toinen eurooppalainen trendi 1600-luvulta, mikä Suomessa kopioitiin, varsinkin Ahvenanmaalla ja Pohjanmaalla, oli noitavainot. Ei siis keskiajalla. Vaikka noituus olikin edelleen hyvin yleistä, meillä on tiedossa vaan alle 100 kuolemantuomioa 1600-luvulta. Ja taas muun Euroopan hengessä itsevaltius nosti päätään ja kuninkaan ja keskushallinnon voimaa lisättiin, tai siis vahvistettiin. Tässä nyt käännän omia sanoja englannista suomeksi vähän kömpelösti välillä. Eli talonpoikien vähänenkin valta väheni entisestään. Ja voidaankin ehkä siltä osin sanoa, että heidän asemansa heikkeni verrattuna niin sanottuun pimeään keskiaikaan. Osa talonpojista silti edelleen omisti ja peri viljelemänsä maata. Ja edelleen ratsusotilaan varustamalla sai verohelpotuksia ja pakkovärväyksen pelkokin väheni, koska se oli aikamoinen isku maatilalle, jos työikäiset miehet vedettiin sotimaan johonkin kuka tietää minne, ja vailla aavistustakaan siitä milloin, jos ikinä, he tulisivat palaamaan. Mutta ennen sotajuttuja niin puhutaan hetki kirkosta, joka oli tosiaan katolisesta kääntynyt luterilaiseksi ja kruunun tiukassa hallinnassa. Luterilaisuuden levittämisen lisäksi kirkon tehtävänä oli opettaa porukkaa lukemaan, ja lukutaito paranekin hiljalleen Suomessa. Myös koulutustaso nousi hiljalleen, kun kouluja avattiin, muun muassa Turun Akatemia 1640, Helsingin yliopiston edeltäjä. Jämpti luterilaiden identiteetti oli myös kätevä ase ortodoksi venäläisiä ja katolisia saksalaisia ja näiden liittolaisia vastaan. Propagandamielessä siis. Ja tästähän päästään 30-vuotiseen sotaan, joka tätä videota varten karkeasti yksinkertaistettuna oli pitkä sota Euroopassa katolisten ja protestanttien välillä. Nykyään voi olla vaikea hahmottaa, kuinka pitkä ja julma se oikeasti oli. Uhriluku oli miljoonia, varsinkin kun lasketaan mukaan kulkutautien uhrit. Ja se kesti tosiaan 30 vuotta, vähän laskutavasta riippuen toki. Ruotsi liittyi mukaan 1630, ja Ruotsin osallistuminen oli merkittävässä osassa siinä, että sotaonni kääntyi protestanttien puolelle. Gustav Adolf oli uudistanut Ruotsin armeijaa menestyksekkäästi. Mikko Laakso kertoo kirjassa Hakkapelitöistä korpisotureihin, että Adolfin tykistö ja ratsuväki oli kevyempiä ja liikuteltavampia, ja koko armeija oli tehokkaasti johdettu. Se oli suunniteltu murskaamaan espanjalais- ja saksalaistyyliset muodostelmat. Ja niin se monesti teki. Noin 1/3 joukoista oli Suomessa, mutta suomalaiset muodosti välillä jopa yli puolet ratsuväestä. Rynnäköistään ja sotahuudostaan tunnettu suomalainen ratsuväki onkin saavuttanut jokseenkin legendaarisen aseman suomalaisessa historiankirjoituksessa. Vaikka suomalaiset muodostikin suurin osan armeijasta, eivät he nauttineet sodan ryöstösaalista.
toisin kuin aatelisto, joka keskiajalta alkaen oli kääntynyt ruotsinkieliseksi. Ja uudet vallatukset toi taas lisää varallisuutta aateliston ja valtakunnan taskuihin. Sodan lopettanutta Westfalenin rauhaa on joskus pidetty suvereniteetin alkupisteenä, eli muut valtiot ei saa huseerata toisen valtion alueella. Ja tätähän pidetään nykyään aika itsestäänselvyytenä, riippuen tietysti missä päin maailmaa elää. Eihän se käytännössä toteudu suuressa osassa maailmaa vieläkään. Ruotsi soti 30-vuotisessa sodassa vaan 5 vuotta, mutta kuten tapoihin kuului, jatkoi Ruotsi sotimista naapurimaiden kanssa. Voidaan sanoa, että kaikki tämä sotiminen jätti talouden vähän vähemmälle huomiolle ja alikehittyneeksi, vaikka uusia kaupunkeja kuten Oulu, Vaasa ja Kokkola perustettiinkin. Ja ne perustettiin nimenomaan tervabisneksen ympärille, mikä oli Suomen tärkein vientituote. Viennistä ja tuonnista puheen ollen Ruotsi otti käyttöön merkantilistisen talousajattelun. Se tarkoitti sitä, että maailmassa on rajattu määrä resursseja ja varallisuutta, ja sitä pitäisi virrata enemmän maahan kuin mitä sitä virtaa maasta pois. Maanviljelijöitähän suurin osa oli edelleen. Näin pohjoisessa on siinä ja siinä, oliko maanviljely edes välttämättä kannattavaa, ja Suomi olikin tosi haavoittuvainen huonojen satojen ja katovuosien suhteen. Ja niitähän oli luvassa vieläpä parina vuonna peräkkäin. Kuningas kun oli keskittynyt sotimiseen, suurina kuolonvuosina tunnettu nälänhätä pyyhkäs Euroopan ympäri, ja se oli erityisen kova täällä pohjoisessa. Osittain merkantilistisesta taloudesta johtuen ruokaa ei voineet ostaa edes ne, keillä oli varaa, kertoo Mirkka Lappalainen kirjassa Jumalan vihan ruoska, suuri nälänhätä Suomessa. Rankka kirja, mutta suosittelen. Jopa 1/3 Suomen väestöstä kuoli nälkään ja siitä seuranneisiin tauteihin, mikä tekee siitä yhden pahimmista ei-ihmisen aiheuttamista nälänhädistä, jonka kuolleisuus oli täysin verrattavissa aiempaan mustaan surmaan. Uutiset tästä levisi kuitenkin siinä aikana vielä aika hitaasti, ja valtion johdossa ajateltiin, että ihmiset kuoli tahallaan välttääkseen veronmaksun. Ja tämä ei siis ole vitsi. No, samaan aikaan toisaalla Ruotsin viholliset ei olleet vaan levänneet laakereillaan. Vuoteen 1699 mennessä Tanska, Norja, Venäjä, Puola ja Saksi oli muodostaneet voimakkaan, joskin löyhän liiton, joka sitten lähti Ruotsia vastaan niin sanottuun suureen pohjan sotaan. Ja tähän päättyi Ruotsin suuvalta-aika. Koska niin kuin historia opettaa, niin imperiumit tuppaa romahtamaan ennen pitkää, ja siinä on yleensä samoja piirteitä jokaisessa. Isompien imperiumien tapaan Ruotsikin oli haukannut enemmän kuin mitä pystyi pureskelemaan niin sanotusti. Pureskelua vaikeutti myös nälänhädän kuluttamat hampaat. Vaikka Ruotsi menestyikin aluksi taistelukentillä, eteneminen Moskovaan kuitenkin pysähtyi taas kerran. Ja muutenkin luultavasti aika tuttu kuvio kaikille, ketkä on sotahistoriaan vähän perehtynyt. Vuonna 1709 Pultavan taistelussa lähes koko ruotsalainen armeija vangittiin tai hävitettiin. Seuraavan vuosikymmenen Ruotsin armeija viettikin puolustushommissa. Vainolainen eteni syvemmälle ja syvemmälle Ruotsin alueille ja valloitti koko Suomen vuosina 1417–21. Ja se oli taas muuten aivan kamalaa aikaa se. Lihapullat ja perunamuusi on pohjoismaisen keittiön kulmakiviä. Tämä yksinkertainen, täyttävä annos on sekä vanhojen että nuorten suosikki, ja meistä monella on varmasti lämpimiä muistoja tämän herkun ääreltä. Tarkastellaanpa siis, miten lihapullat saapuivat Ruotsiin ja sen myötä Suomeen. Pultavan murskatappion jälkeen Ruotsin kuningas Kaarle XII pakeni Ottomanien valtakuntaan, jossa hän tarinan mukaan maistoi lihapullia, piti niistä suuresti ja toi ne mukanaan Ruotsiin.
Tämä on suosittu tarina, mutta en menisi vannomaan sen todenperäisyyden nimiin. Suomalaisille taistelun jälkimainingit olivat kuitenkin kaikkea muita kuin kotoisia aterioita lihapullien äärellä. Armeija kun oli pilkottu pultavassa 1000 päreiksi, puolustamaan ei jäänyt juuri ketään. Ruotsin kukistuttua Venäjä nousikin Itämeren alueen johtavaksi suurvallaksi ja pyyhkäisi Suomen yli jättäen jälkeensä verta ja kyyneleitä. Tämä venäläismiehitys vuosien 1714 ja 21 välillä tultaisiin tuntemaan ison vihan aikana, eikä varmaan ole vaikea arvata miksi. Kuten sanoin keskiajan kohdalla, niin en mene tässä videossa enää yksityiskohtiin, mitä tulee sotien ja miehitysten hirmutekoihin, mutta tässä nyt kuitenkin vähän infoa antamaan peruskäsitys siitä, millaista isovihan aika oli. Venäjän sotajoukot tuhosivat järjestelmällisesti kaiken, minkä kykenivät. Keisari Pietari Suuren käskyjen mukaan Pohjanmaan rannikko piti hävittää niin perusteellisesti, etteivät Ruotsin joukot pystyisi sieltä enää koskaan etenemään itäänpäin. Kaupunkeja poltettiin maan tasalle, asukkaat murhattiin ja raiskattiin ja lapset vietiin orjiksi. Väkivalta vain raaistui, mitä pidemmälle venäläiset etenivät ja saavutti huippunsa Pohjois-Pohjanmaalla. Ennen joukkomurhia sotilaat kiduttivat väestöä mitä julmimmilla tavoin. Eli kyse oli puhtaasti kansanmurhasta, pyrkimyksenä tuhota järjestelmällisesti tietty väestönosa. Ketkä pystyivät suinkin pakenemaan Ruotsiin, pakenivat. Tämä oli tietenkin enemmän mahdollista yläluokalle, ja talonpoikaisväestön kohtaloksi jäi piilotella metsissä ja yrittää olla nääntymättä nälkään ja piilotellen vihollisen sotilailta. Suomalaisten, sanotaanko varovainen suhtautuminen Venäjään, juontaakin juurensa pitkästi ison vihan ajasta. Ja sitä pidetään monesti synkimpänä aikana Suomen historiassa, varsinkin paikallisesti. No mutta tästä eteenpäin video onkin pelkkää hattaraa ja sateenkaaria. Nimittäin ison vihan kauhujen jälkeen oli uudistusten aika. Tärkeä sellainen oli iso jako. Maaseudulla keskiaikaisen sarkajakojärjestelmän korvannut systeemi, missä viljelysalat yhdistettiin tehokkaammiksi tuottavuutta lisäämään ja samalla hajautti kylien asutusta merkittävästi. Ja todellakin se lisäsi tuottavuutta ja varallisuutta, mutta myös käytännössä hävitti kylän konseptin sellaisena kuin se ennen tunnettiin. Ja Taivaannaulan Anssi Alhosen mukaan se johti myös siihen, että pyhien luonnonpaikkojen, lähteiden ynnä muiden käyttö väheni. Ja luultavasti samalla väheni myös huutelu vieraisiin taloihin, kun ne olikin yhtäkkiä paljon kauempana toisistaan. Ja se saattoi olla tarkoituskin, ettei talonpojat vaan keksis keskenään mitään hallinnolle epämieluisia ideoita. Ja mietinpä myös, että yhdessä isovihaa seuranneen varovaisuuden kanssa, olisiko tämä voinut vaikuttaa suomalaisten introverttiuteen? Ainakin jos verrataan vaikka Etelä-Euroopan ekstrovertteihin ja mortteihin, missä kylät on edelleen tosi tiiviitä ja kaikki tuntee naapurit tosi läheisesti. No, toistan itseäni nyt melkoisesti sanomalla, että suurin osa väestöstä oli edelleen maanviljelijöitä. Vaikka isojako usein hyödyttikin maata omistavia talonpoikia, se lisäsi merkittävästi vähävaraistempien vuokraviljelijöiden eli torpparien määrää. Tai freelance- tai kevytyrittäjäviljelijöiden, niin kuin niitä varmaan nykyään kutsuttaisiin. Torpparit siis vuokrasivat torpan maanomistajalta ja maksoivat vuokran työnteolla. Ruotujakona tunnettu armeijan värväysjärjestelmä kuitenkin kiusasi talonpoikia edelleen. Muutama talo muodosti ruodun, jonka tehtävän oli varustaa yksi sotilas sotaväkeen. Sen ajan sotaväki muuten pukeutui näihin sinikeltaisiin uniformuihin. Ja tämä kuninkaan mukaan nimetty Karoliinimuoti säilytti asemansa vielä sen jälkeen, vaikka varsinainen Karoliini-aika loppukin. Ymmärtääkseni talonpojat asuu edelleen puisissa mökeissä. Se oli kuitenkin täysin sopimaton asumismuoto kartanon omistajille, papeille ja kaupunkien virkamiehille. Niissä alettiin suosia kivirakentamista
ja sitä jopa tuettiin. Hyvin mahdollista, että tässä ei ollut taustalla pelkkä muoti, vaan huoli puun riittämisestä laivaston ja muun sotilaallisteollisen kompleksin tarpeisiin. Muistaakseni samoihin aikoihin olikohan Tanskassa kruunu istutti valtavan tammimetsän sotalaivoja varten, mutta puiden vihdoin kasvettua laivat olikin jo metallia. 1780-luvulta alkaen näitä hulppeita kartanoita alettiin sitten sisustaa gustavilaistyyliin. Nimi tulee tietenkin kuningas Kustaa III, jonka saavutuksiin kuuluu oopperassa murhatuksi tuleminen. Toinen aikakauden tärkeä hahmo on Anders Chydenius, pappi, poliitikko ja Pohjoismaiden historian tärkein klassinen liberaali, jota on kutsuttu myös Suomen Adam Smithiksi. Jätkä oli kuulemma aikaansa edellä, ja hänen saavutuksiinsa taas kuuluu tervakaupan vapauttaminen Pohjanmaalla, mikä toi paljon lisää varallisuutta alueelle, sekä maailman ensimmäinen lehdistön vapauslaki vuonna 1766. Jatketaan tärkeiden setämiesten parissa. Seuraavana Henrik Gabriel Porthan, jonka työ on lyönyt perustan muun muassa tälle YouTube-kanavalle muiden lomassa. Ja tässä Tero Porthan, yksi suosikki kuvataiteilijoitani, jotenkin toi aihealue ja tyyli miellyttää kovasti. Porthania kutsutaan usein suomalaisen historian isäksi, koska hän sukelsi syvälle Suomen historian ja kansanperinteeseen ja harrasti myös kunnollista lähdekritiikkiä. Se olikin jotain aivan uutta goottilaisen historiankirjoituksen aikana, jolloin pyrittiin todistamaan ruotsalaisten polveutumista Raamatun sankareista ja jotain yhteyksiä suomen ja hebrean kielen välillä ja kaikkea tämmöistä. Porthan puuhasteli myös ensimmäisen Suomessa julkaistun sanomalehden kanssa, jota julkaistiin 14 vuoden ajan. Vuonna 1776, kun kuuluisat Amerikan 13 siirtokuntaa taistelivat itsenäisyydestään, ensimmäinen suomenkielinen sanomalehti, Suomenkieliset tietosanomat, ilmestyi, mutta sen ilmestyminen loppui jo samana vuonna. Ettei ulottuvaisia ostajia tulevan vuoden aiottuihin tietosanomiin ole nyt ilmestynyt, niin täytyy niiden ulosantamisen kanssa seisahtaa joksikuksi ajaksi. Ja tärkeiden setämiesten teema jatkuu. Seuraavana Christfried Ganander. Jälleen yksi kirkonmies ja kansanperinteen tallentaja. Gananderin sanakirja Mythologia Fennica, joka julkaistiin Porthanin avulla, innoitti pari vuosikymmentä myöhemmin myös Elias Lönnroth-nimistä jätkää ja myöhempiä kansanperinteen ja mytologian tutkijoita. Ja mun mielestä nyt olisi aika julkaista päivitetty versio tällaisesta kirjasta, ja mielelläni sellaisen kuvittaisin. Suomi sai osansa myös 1700-luvun valistusaatteesta. Kirjallisuus oli tähän asti ollut lähinnä uskonnollista, mutta nyt yläluokan keskuudessa nousi uusi villitys, romaanien lukeminen. Suurin osa talonpojista varmaan ei olisi ollut riittävän lukutaitoisia, vaikka kirjoja olisi suomeksi julkaistukin, eli olivat vielä ruotsin ja muun kielisiä tässä kohtaa. Kuninkaan itsevaltiuteen ja suurvalta-aseman kosahtamiseen kyllästyneinä säädyt hallitsi Ruotsia vuodesta 1720 vuoteen 1770 niin kutsuttuna vapauden aikana. No sehän johti kuitenkin siihen, että kukin sääty ajoi lähinnä omaa etuaan. Vastakkain oli kummelitasoisesti nimetyt puolueet Hatut ja Myssy. Hatut sai enemmistön vuonna 1741 ja aloittivat taas yhden sodan Venäjää vastaan. No, tämä hattujen sota meni taas kerran niin kuin meni, ja sitä seurasi mitäs muuta kuin Suomen venäläismiehitys. Tällä kertaa se oli kuitenkin lyhyempi, ja järjestelmällinen väkivalta ja terrori oli miedompaa, mistä syystä tätä kutsutaankin pikkuvihaksi. Ensimmäinen kunnon väestön lasku tehtiin vuonna 1749. Tulokseksi saatiin 2 miljoonaa, joista 400 000 Suomessa. Tämä tulos oli karmea yllätys hallitsijoille, jotka ei siitä kauheasti ulkomaille huudellut siinä pelossa, että tämä pieni populaatio saattaisi houkutella vihollisen vallotushommia. Venäläismiehitysten kauhujen vähenemisen lisäksi eliniänodotetta lisäsi terveydenhuollon parantaminen.
Vuonna 1756 säädettiin, että joka läänissä pitää olla yliopistossa koulutettu lääkäri, ja nämä myös kampanjoi voimakkaasti paremman hygienian puolesta. Kiinnostavana yksityiskohtana mainitaan, miten lääkärit ja kätilöt alkoi mainostaa rintaruokintaa lapsikuolleisuuden vähentämiseksi, kun tapana oli ollut käyttää tuttipullona epähygienisiä lehmänsarvia, josta sai helposti suolistosairauksia, jotka oli tosi vaarallisia vauvoille. Kätilöitä koulutettiin Tukholmassa, ja se olikin valtakunnan ensimmäinen ammatillinen koulutus naisille. Ja tämän inspiraationa toimi tietenkin hallituksen huoli pienestä populaatiosta ja sen kasvattamisesta. No, samoihin aikoihin Venäjästä oli tullut Itämeren mahtivaltio, ja Ruotsin pieni väestö ei pystynyt toimimaan jatkuvana tykinruokina vuodesta toiseen raivoavissa sodissa. Ja Euroopan historiasta kun puhutaan, niin nämä sodat oli todellakin aivan jatkuvia. No, 1800-luvulle tultaessa Napoleonin Ranskalla oli kränää Britannia ja muiden kanssa. Napoleon pakotti suuren osan Euroopasta kauppasaartoon Britanniaa vastaan, ja liittyipä siihen Venäjäkin hävettyään Napoleonille. Britannia oli kuitenkin Ruotsin tärkeimpiä kauppakumppaneita, joten Ruotsia tämä ei luonnollisesti miellyttänyt. No, tämä miellyttämättömyys ei tietenkään miellyttänyt Napoleonia, vaan keisari käski Venäjän pakottaa muut maat kauppasaartoon kaikin käytettävissä oleviin keinoin, mukaan lukien sota. Joten helmikuussa 1808 Venäjä hyökkäsi Suomeen. Ruotsin strategiana oli vetäytyä kohti Oulua samalla vihollista viivästyttäen, ja sitten seuraavana kesänä lähteä vastahyökkäykseen Ruotsista vahvistusjoukkojen turvin. Meni taas aivan päin helvettiä. Keväällä voittamattomina pidetyt Svartholman ja Suomenlinnan merilinnoitukset antautui, ja Venäjän joukot marssi taas kerran Suomen halki. Tsaari Aleksanteri ensimmäiselle tämä tuli ilmeisesti aikamoisena yllätyksenä, koska jätkän tavoitteena oli ollut vain pakottaa Ruotsi siihen kauppasaartoon. Mutta hupsista keikkaa, nyt saikin vallattua Suomen osaksi Venäjän keisarikuntaa. Tämä Suomen sota innoitti myöhemmin paljon kirjallisuutta ja muuta taidetta. Fänrikki Ståhlin tarinoita ja mitä näitä nyt muita on. No, Ruotsin noin 600-vuotinen valtakausi Suomessa oli ohi. Suomi oli nyt Venäjän ja keisarinsa Aleksanteri ensimmäisen kynsissä. Pari edellistä kertaa, kun Venäjän armeija oli pyyhkässyt Suomen halki, oli saunailloista surkeimpia eli verilöylyjä. Tämänkertainen miehitys olikin verrattain ihan mukava. Sekä Napoleonin että sen pelossa, että suomalaiset alkaisi haikailla takaisin ruotsalaisvallan perään, tsaari antoi suomalaisille erilaisia erityisoikeuksia, kuten itsehallinnon. Tätä aikakautta vuodesta 1809 vuoteen 1917 asti kutsutaankin autonomian ajaksi Suomessa. Ja Suomesta tuli suurruhtinaskunta Venäjän keisarikunnassa. Eikä suotta. Suomi erotettiin muusta imperiumista tullirajalla. Ja toisin kuin ruotsalaisvallan aikana, Suomesta kerätyt verot käytettiin myös Suomessa. Vihattu ruotujako sekä asevoimat lakkautettiin. Aiemmin Venäjälle menetettyjä alueita, kuten tärkeä Viipurin kaupunki, palautettiin. Vanhat Ruotsin lait pidettiin voimassa, kuin myös säätyjen erityisoikeudet ja luterilainen kirkko. Luultavasti siksi, ettei suomalaiset pillastuisi mahdollisen pakkokäännytyksen mahdollisuudesta. Aleksanteri kun tunnettiin tiukkana ortodoksin. Nämä osoittautui fiksuiksi siirroiksi Venäjältä, koska Suomen sotaa seurannut miehitys oli verrattain veretön ja suomalaisista tuli tottelivaisia, vakaita alamaisia, kunnes eivät myöhemmin enää olleetkaan. Mutta siitä lisää hetken kuluttua. Mutta ei unohdeta sitä, että vaikka Suomen sodasta toivuttiinkin nopeasti, siinä kuoli aika jäätävästi porukkaa,
varsinkin siviiliväestön varustaessa kummankin puolen armeijoita. Uusi hallinto skriivaili historiaa pitkälti uusiksi, ja varsinkin ison vihan merkitystä vähäteltiin melkoisesti. Aikakausi, jos kiinnostaa enemmän, niin suosittelen ruudussa näkyvää kirjaa. Pienestä Helsingin kaupungista tehtiin pääkaupunki, koska se oli kauempana Ruotsista ja lähempänä Pietaria, ja sitä suojasi Suomenlinnan merilinnoitus, joka oli toki osoittautunut melko hyödyttömäksi antautumalla venäläisille muutamaa vuotta aikaisemmin. Pääkaupungista puheen ollen, niin Turku mainitaan usein Suomen vanhana pääkaupunkina, mutta siihen aikaan, kun sen sanotaan olleen pääkaupunki, Ruotsia hallittiin kyllä Tukholmasta, eikä mitään erillistä Suomen valtio ollut olemassakaan, samalla lailla kuin nyt oli Suomen suuriruhtinaskunta. Täten julistan Helsingin Suomen vanhemmaksi pääkaupungiksi, mutta voidaan tapella aiheesta kommenteissa. No taas kerran, niin miten tämä vaikutti tavan kansalaiseen? Ei välttämättä mahdottomasti aluksi. Yläluokka koostui taas järjestyksessä lähinnä ruotsinkielisistä aatelistosta, papistosta, porvaristosta ja maata omistavista talonpojista. Suurin osa väestöstä oli kuitenkin rahvasta, joka ei kuulunut säätyihin. Rahvaaseen kuului maata omistamattomat talonpojat, työläiset ja kerjäläiset. Suomi oli edelleen köyhä maa, jossa nälkä ja puute vaivasivat tuon tuosta. Ja kuten arvata saattaa, niin köyhillä ei ollut asioihin paljon sanomista. Vain säädyt lähetti edustajiansa valtiopäiville, eli parlamenttiin, eli eduskuntaan. Valtiopäivät ei kuitenkaan kokoontunut kertaakaan vuosien 1809 ja 1863 välillä. Valta olikin senaatin ja nimettyjen virkamiesten käsissä, mistä syystä aikakautta kutsutaan virkavaltaisuuden ajaksi. Suomi ei muuten ollut ainoa alue, jolla oli tämmöinen autonominen asema Venäjällä. Sama homma oli Puolassa, missä kapinoitiin vuonna 1830. Kapina murskattiin ja sinne meni Puolan autonomia. Suomessa tämä mitä luultavimmin noteerattiin ja mahdollisia kapina-ajatuksia ei sen kummemmin edistetty. Tilaisuus olisi kuitenkin ollut esimerkiksi Krimin sodan aikana, kun Britannia, Ranska ja Ottomaanien valtakunta taisteli Venäjää vastaan. Sen taistelut Suomessa tunnetaan Ålannin sotana. Ja se Ålannin sota oli kauhea, kun 300 laivalla seilasi Engelsmanni Suomemme rannoilla ja näin poispäin. Tai näin biisi kertoo. No, kuten sanottu monta kertaa jo ainakin pronssikaudelta lähtien, Suomi oli yhä agraarinen maatalousyhteiskunta. Teollistuminen alkoi täällä verrattain myöhään. Suomalaisen teollisuuden isähahmo James Finlayson perusti Suomen ensimmäisen uudenaikaisen tehtaan Tampereelle. Ja tällä aikakaudella on paljon teknisiä ja muita keksintöjä, joita en varmasti kaikkia tässä pysty listaamaan, mutta mainitaan kuitenkin ensimmäinen rautatie Helsingistä Hämeenlinnaan vuonna 1862. Länsi-Suomessa harrastettiin pysyvämpää viljelyä, kun taas idässä kaskiviljely oli edelleen kova sana. Yksi syy kaskiviljelyn suosiolle ainakin aiemmin oli se, että näitä erämaiden peltojahan ei kruunu tajonnut verottaa. Vaikka 1200-luvulla maatalouskin koki kaikenlaisia uudistuksia, uusia koneita ja työkaluja, niin viljely oli vielä aika tehotonta ja huono sato tarkoitti nälänhätää. Ja tästä päästäänkin Euroopan viimeiseen ei-ihmisen aiheuttamaan suureen nälänhätään 1260-luvulla. Tämän kunnian lisäksi haluaisin vielä muistuttaa edellisestä suuresta nälänhädästä noin 160 vuotta aiemmin, joka oli historian pahimpia. Suurina nälkävuosina tunnettu katastrofi tappoi noin 8–10% koko väestöstä, eli 150–200 000 ihmistä. Huono sato parina peräkkäisenä vuonna yhdessä Ahvenanmaan viljavarastojen sodassa tuhoutumisen kanssa johti ruokapulaan. Tätä pahensi hallituksen kyvyttömyys reagoida ja toimia tarpeeksi tehokkaasti. Siellä ajateltiin, että vastikkeettoman avun tarjoaminen rappeuttaisi kansan moraali.
Hyvin samantapaisia ajatuksia siis kuin viime nälänhädän kohdalla, jossa ajateltiin, että ihmiset kuoli tahallaan veronmaksun välttämiseksi. Ja me tykätään vitsailla, miten isovanhemmat syötti meitä melkoisella vimmalla. Mutta jos miettii, että heidän omat isovanhemmat selvisi suurista nälkävuosista, niin tämähän käy yhtäkkiä järkeen aika hyvin. Heidän isovanhemmat on siis kuullut silminnäkijöiden kertomuksia nälkäkuolemista ja miten keitettiin vöitä ja kenkiä ruuaksi. Eli aikamoinen kontrasti vaan muutama sukupolvi taaksepäin, kun verrataan nykyisiin muuminmuotoisiin suomalaisiin. Nälänhädän jälkeen nautakarjan määrää lisättiin. Nautojen ravinto eli ruoho ja heinä selvisi huonommistakin vuosista, ainakin viljaa paremmin. Aiemminhan karjaa oli pidetty ensisijaisesti ei maidon, ei edes nahan, vaan lannan takia, mutta ei se silti riittänyt lähimainkaan lannoittamaan koko satoa. Suomi kun sijaitsee melkein liian pohjoisessa soveltuakseen maanviljelyyn, pienikin ilmastonmuutos voi olla vaarallinen. No, nälänhädästä huolimatta Suomen väkiluku kasvoi 1 miljoonasta vuonna 1812 2 miljoonaan 1880-luvulla. Lapsikuolleisuus oli edelleen korkeaa, mutta siihen toi helpotusta isorokkorokote. Ja samalla kun kansan koko kasvoi, niin kasvoi myös sen henki. Nationalismi eli kansallisuusaate nimittäin nosti päätään 1800-luvun Euroopassa. Kuten eräs varhainen nationalisti Adolf Ivar Arvidsson väitetysti sanoi. Ruotsalaisia emme ole, venäläisiksi emme halua tulla, olkaamme siis suomalaisia. Venäjällekin tämä sopi aivan hyvin, koska se tarkoitti suomalaisten etääntymistä Ruotsista. Arvidssonin ja Kalevalan koneen Elias Lönnrotin lisäksi Johan Ludwig Runeberg oli aikansa tärkeitä vaikuttajia. Herra tunnetaan paitsi vaimonsa kehittämästä tortusta, myös Suomen sotaa käsittelevistä eeppisestä runoudesta. Runebergistä hän tuli myöhemmin Suomen kansallisrunoilija. Runeberg kuitenkin kirjoitti ruotsiksi ja ei kamalasti perustanut suomenkielistä kirjallisuudessa, mikä nykypäivän perspektiivistä kuulostaa aika hassulta kansallismieliselle kirjailijalle. No, 1800-luvullahan julkaistiin myös ensimmäinen suomenkielinen romaani, eli Aleksis Kiven 7 veljestä vuonna 1870. Eli verrattain myöhään tämmöiselle kielelle, jolla oli kuitenkin rikas Kalevalaankin tallennettu runonlauluperinne. No, nyt kun suomenkielinen proosa oli keksitty, niin Minna Canth oli seuraava aikakautensa merkittävä kirjailija. Suomen ensimmäiseksi feministiksikin häntä kutsuttiin, ja Canthin teokset käsittelikin usein yhteiskunnallisia epäkohtia. No toisin kuin Runeberg, senaattori Snellman edisti suomen kielen asemaa. 1863 Suomi julistettiin tasavertaiseksi Ruotsin rinnalla kaikissa niissä asioissa, jotka koskevat suomalaista väestöä. Venäjän keisarit autonomian ajalta on muuten helppo muistaa, sen kun käyttää banaania apuna. Tai näin ainakin mun aikana opetettiin koulussa. No tsaari Nikolai II sitten lopettikin tämän mukavan autonomian ajan suomalaisille. Herran tavoitteena oli venäläistää suomalaiset ja muut Venäjän imperiumin pienemmät kansat. Ja näitä venäläistämisen aikoja kutsutaan sortokausiksi suomalaisessa historiassa. No vastarintaahan se aiheutti, ja ensimmäinen sortokausi loppui Suomen kenraalikuvernööri Bobrikovin murhaan ja vuoden 1905 yleislakkoon. Seuraavana vuonna suomalaiset naiset sai 3. maailmassa oikeuden äänestää, ja maailman ensimmäiset eduskunnan naisjäsenet valittiin vuonna 1907. Ja tämä aikakausi, vaikka tai ehkä koska sortoaikaa olikin, niin tunnetaan Suomen taiteen kultakautena. Tunnettujen maalausten lisäksi silloin ilmestyi ensimmäinen suomenkielinen fiktioelokuva Salaviinan polttajat, jonka kopioita ei valitettavasti ole enää olemassa. No, ensimmäistä sortokautta seurasi toinen, jonka tarkoituksena oli kampittaa Suomen lainsäädäntövalta. No sitä seurasi taas jääkäriliikkeen muodostuminen. Suomalaisia vapaaehtoisia harjoitteli Saksan armeijassa ensimmäisen maailmansodan aikana. Jääkäreiden ei kuitenkaan tarvinnut taistella Suomea itsenäiseksi Venäjältä,
koska Venäjän vuoden 1917 vallankumoukset loi mitä otollisimmat olosuhteet Suomen itsenäistymiselle. Valtaa pitävät kun oli täydessä kaauksessa, Suomen eduskunta julisti itsensä korkeimman vallan käyttäjäksi, ja sitä seurasi itsenäisyysjulistus, jonka eduskunta hyväksyi 6. joulukuuta 1917. Ja tästä päivästähän tulikin sitten Suomen itsenäisyyspäivä. Hommat olisi varmasti voinut mennä helposti toisinkin, mutta niin vaan valtaan päässyt Venäjän bolshevikkijohtaja Vladimir Lenin hyväksyi Suomen itsenäisyysjulistuksen. Ja karkeasti yksinkertaistettuna niin seuraavina kuukausina moni muu valtio tunnusti Suomen. Joten nyt, ensimmäistä kertaa historiassa, suomalaisilla oli oma maansa. Ja sen alkutaival sujukin äärimmäisen nätisti, kaikki oli kavereita keskenään ja kaikilla oli kivaa. No ei vaan. Samoinhan siinä kävi kuin monelle vasta itsenäistyneelle valtiolle, eli sisällissotaa pukkas. Itsenäisyysjulistus oli jo aiheuttanut erimielisyyttä, ja jännitteet vaan kasvo oikeistohallituksen ja työväenliikkeen sekä sosiaalidemokraattisen puolueen väleillä. Eduskunta ei päässyt sopuun siitä, kenen pitäisi valvoa lakia, ja molemmat puolet perusti omia puolisotilaallisia joukkojaan, suojeluskuntia ja punakaarteja. Nämä sitten aseistautui ja kärhämöi enemmän ja enemmän, mistä lopulta puhkesi sisällissota tammikuussa 1918. Historian kirjoituksessa usein käsitellään sisällissotia erityisen julmina, koska niissä saman kansan veli taisteli veljeä vastaan. Ja näinhän se oli myös Suomen kanssa, ja sisällissota onkin edelleen tähän päivään asti välillä arka aihe. Ratkaisevat taistelut käytiin keväällä 1918, ja verinen Tampereen taistelu oli sodan käännekohta valkoisten hyväksi. Valkoiset voittikin sodan Saksan tuella, kun taas Venäjä tuki punaisia. Sota oli julmaa ja ratsuväki raakaa, ja niin myös sodan jälkimainingit. Tuhansia punavankeja kuoli vankileireillä sodan päätyttyä, ja kansa oli syvästi jakautunut kahtia. Punakapinan kukistettuaan osa valkoisista poliikoista huseerasi Suomesta kuningaskuntaa, jossa Saksan keisarin sukulaisesta tuli Suomen kuningas. Saksa kuitenkin meni häviämään ensimmäisen maailmansodan ja siihen loppui kuningaskuntahanke. Ja Kaarlo Juho Ståhlbergistä tuli Suomen ensimmäinen presidentti vuonna 1919. Seuraavina vuosina suomalaisia vapaaehtoisia taisteli niin sanotuissa heimosodissa, missä suomalaiset kansat yritti itsenäistyä Venäjästä. Suomen sukuset siis. Näiden konfliktien merkittävimpiä seurauksia oli Viron itsenäistyminen. Viron historia on totta kai muutenkin paljon kytköksissä meidän omaamme, mutta valitettavasti se jää pitkälti tämän videon ulkopuolelle. Nykyään Viro nähdään helposti jonain Suomen pikkuveljenä, mutta varsinkin esihistorian aikana, eli ennen keskiaikaa, suuri osa esineellistä ja muuta kulttuuria levisi Suomeen nimenomaan Viron kautta. Aiheesta voisi tehdä vaikka oman videonsa joskus. Suomen rajat oli aika lailla samat kuin suuriruhtinaskunnan aikana. Ahvenanmaa annettiin Suomelle Kansainliiton eli YK:n edeltäjän päätöksellä, vaikka väestö olikin pääasiassa ruotsinkielistä. Sisällissodan katastrofia taas seurasi yksi ehkä menestyksekkäimpiä juttuja Suomen historiassa. 20-luvun politiikka paransi tasa-arvoa ja pehmensi jännitteitä sisällissodan osapuolten välillä. Progressiivinen verotus otettiin käyttöön ja torppareille annettiin oikeus lunastaa maata. Näin siis käytännössä porukka sai jotain, minkä vuoksi taistella, kun rajan takana vaani kasvava Neuvostoliiton uhka. Elintaso nousi 30-luvun suureen lamaan asti, vaikka sen vaikutus Suomeen olikin pieni. Laki oppivelvollisuudesta astui voimaan 1921 ja pakollinen asepalvelus miehille seuraavana vuonna. Paljon surkeammin toiminut laki olikin kieltolaki. Suomalaiset oli tykästyneet viinaan ja alkoholin kieltäminen johti laajamittaiseen salakuljetukseen ja mustaan pörssiin,
ja poliisi takavarikoi yli 1 miljoona litraa alkoholia vuonna 1930. En löytänyt lukuja alkoholin kulutuksesta ennen ja jälkeen kieltolain, mutta sitä valmistettiin sitten kotioloissa ja väkivaltarikollisuus kukoisti enemmän kuin ikinä. Yksi hyvinvointivaltion varhaisia kulmakiviä, eli eläkejärjestelmä, otettiin käyttöön. Kansaneläkelaki astui voimaan 1937 ja se paransi suuren osan kansasta mahdollisuuksia kohtuulliseen elintasoon. Suomen eläkejärjestelmästä tuli kultakaivos toisen maailmansodan jälkeen syntyneille suurille ikäluokille eli boomereille, maksajan roolin jäädessä meille nuoremmille. Sisällissodan jälkeen kommunistipuolueen toiminta kiellettiin, samoin kuin suurin osa kommunistiksi katsotusta toiminnasta. Samaan aikaan toisaalla Lapuen liike kasvatti suosiotaan. Se oli äärioikeistolainen kerho, joka vastusti kommunismia ja vasemmistolaisuutta, ja hakkas ja kidnappasi vastustajinaan pitämiään henkilöitä niin sanottuun muilutus- ja kyyditystyyliin. Liike radikalisoitui entisestään ja 1932 oli jo kaatamassa hallitusta. Presidentti Svinhufvudin radiopuhe kuitenkin pysäytti liikkeen, jotka hylkäsi tämän kapinan. Jos joku muuten osaa ruotsia, niin voi kertoa, mitä Svinhufvud tarkoittaa suomeksi. Myöhemmin samana vuonna Suomi solmi hyökkäämättömyyssopimuksen Neuvostoliiton kanssa. Reiluja naapureita kun olivat, niin Stalinin armeija ei tietenkään vyörynyt rajan yli, kuten oli Hitlerin kanssa sopinut. Ja tämä talvisotana tunnettu konflikti onkin varmasti parhaiten tunnettuja osia Suomen historiaa. Huonosti varustellut ja valmistautumattomat suomalaiset taistelivat valloittajia vastaan periksi antamattomalla sisulla. Onnistuneiden sisällissotaa seuranneiden poliittisten uudistusten myötä kansaa yhdisti niin sanottu talvisodan henki. Britannia, Ranska ja muut länsimaat rukoilivat Suomen puolesta ja vaihtoivat profiilikuvansa. No tästä huolimatta ylivoimainen vastustaja kulutti Suomen puolustusta ja rauhansopimus solmittiin maaliskuussa 1940. Ulkomaalaisilla on monesti sellainen käsitys, että Suomi voitti talvisodan, mutta vaikka Suomi säilyttikin itsenäisyytensä ja onnistui torjumaan vihollisen miehityksen, Suomi joutui taipumaan rauhanehtoihin ja luopumaan alueistaan. Tästä käärmeissään Suomi liittyi Saksan hyökkäykseen Neuvostoliittoon, tarkoituksena ainakin palauttaa talvisodassa menetetyt alueet. Samaan aikaan saksalaisjoukot hyökkäsivät Venäjälle Lapista. Homman nimi oli jatkosota, jota edeltänyttä rauhansopimusta pidettiinkin lähinnä välirauhana. Suomen hyökkäys onnistui kun aluksi varsin hyvin, ja joukot eteni pitkälle Venäjän maalle. Mutta Saksan sotaonni kun kääntyi, Neuvostoliitto pystyi keskittämään enemmän joukkoja Suomea vastaan, ja lopulta pakottamaan suomalaiset vetäytymään kesällä 1944. Aluemenetyksien lisäksi rauhanehtona oli, että suomalaisten piti ajaa saksalaiset pois Suomesta. Suomalaiset pyysivät ensin ystävällisesti saksalaisia lähtemään. Tämä ei kuitenkaan Stalinille riittänyt ja Suomen oli tartuttava taas aseisiin. Sota tunnetaan nykyään Lapin sotana. Vaikka tappiot olikin vain muutamia tuhansia kummallakin puolella, suivaantuneet saksalaiset hävittivät ja polttivat suuren osan Lappia vetäytyessään Norjaan. Lopulta toinen maailmansota oli ohi, ja seuraavassa Pariisin rauhansopimuksessa Suomi määrättiin luovuttamaan Karjala, Suomenlahden saaria, Salla ja Petsomo. Tämän lisäksi Suomen oli maksettava $300 miljoonan edestä sotakorvauksia laivojen, junien ja tällaisten muodossa Neuvostoliitolle. Ymmärtääkseni se tarkoittaa nykyrahassa noin 5 miljardia. Vaikka sotakorvaukset sitoivatkin suuren osan sodan repimän Suomen työvoimasta, sotakorvausten on ajateltu hyödyntäneen Suomen teollisuutta merkittävästi. Suomen olikin uudistettava metalliteollisuutensa korvausten maksamiseksi. Suomi kieltäytyi Yhdysvaltojen Marshall-avusta, joka auttoi Eurooppaa jälleen rakentamaan sodan jälkeen ja teki siitä riippuvaisen amerikkalaisesta teollisuudesta. Kieltäytymisen syynä oli se, ettei Neuvostoliittoa haluttu ärsyttää. Tällainen politiikka,
jota alettiin myöhemmin kutsua suomettumiseksi, vallitsi Suomessa seuraavina vuosikymmeninä. Mahdollisen sodan välttämiseksi Neuvostoliiton etu otettiin huomioon myös kotimaan politiikassa. Tavoittelemastaan neutraaliudesta huolimatta Suomi solmi niin sanotun YYA-sopimuksen Neuvostoliiton kanssa. Länsivaltojen hyökätessä Suomeen Suomen olisi kutsuttava Neuvostoliitto apuun. Vaaran vuosien jännitteitä lievitti esimerkiksi vuoden 1952 kesäolympialaiset Helsingissä. Karkelot olivat menestys ja kipeästi kaivattu piristysruiske Suomelle. Piristyipä myös talous, jälleenrakentamisen sekä länteen että Neuvostoliittoon lisääntyneen viennin myötä maan teollistuessa nopeaa tahtia. Videolla on sanonut ties kuinka monta kertaa, että Suomi oli edelleen maatalousvaltainen maa. No nytpä siihen tuli muutos. Kaupungistuminen tapahtui käsi kädessä talouskasvun kanssa, ja suurin osa väestöstä asuikin kaupungeissa vuoteen 1970 mennessä. 80-luvulla Suomessa oli yksi maailman korkeimmista elintasoista, eli aikamoinen kontrasti nälänhädän runtelemaan kansaan vain muutama sukupolvi sitten. Talous kasvoi äärimmäisen nopeasti Suomen Pankin höllennettyä sääntelyä, mitä tuli ulkomaiseen velkarahaan. Homma kuitenkin kosahti aivan totaalisesti 1991 luottokuplan puhjetessa. Maa syöksyi syvään lamaan, josta seurasi työttömyys- ja konkurssiaalto. Itsemurhien suosio kasvoi hälyttävästi. Neuvostoliiton romahdettua Suomi uskalsi viimein liittyä Euroopan unioniin sekä pari vuosikymmentä myöhemmin NATOon. EU:hun liittymisvuonna Suomi myös voitti jääkiekon maailmanmestaruuden, ja tapahtuma on saanut lähes myyttiset mittasuhteet kansallisena legendana. Vuosituhannen vaihteeseen tultaessa Nokiasta oli kasvanut maailman suurin matkapuhelinvalmistaja, ja sen merkitys maalle oli valtaisa. Näihin samoihin aikoihin suomalaiset metallibändit alkoivat lyödä läpi maailmalla omintakeisella soundillaan, ja koska videon alkupuolella vitsailtiin metallibändeistä, tähän voisi olla hyvä myös lopettaa. Tietenkin jos verrataan vaikka kivikauteen, niin tästä viimeisestä 100 vuodesta on niin paljon enemmän tietoa, että tästä osiosta piti karsia aika paljon, että video pysyisi jossain määrin kohtuullisen pituisena. Joten lisää toki ajatuksesi ja tuntemuksi tonne kommenttikenttään. Mikä jäi videolla kertomatta, mistä olisi voinut kertoa lisää tai tehdä jopa oma videonsa ja näin poispäin. Videon teko on ollut pitkä, mutta aikaa vievä projekti. Jos katsoit alusta tänne asti, ansaitset 10 pistettä ja papukaijamerkin. Suurkiitos vielä myös Rautaportille yhteistyöstä, ja muistakaahan, että tuolla alennuskoodilla saatte 10% alennusta vuoden loppuun mennessä. Tämä oli Suomen historia, minä olin Antti Palosaari ja sinä olit joku muu. Ja laitetaan tähän vielä lopputeksti.